No hei, iltaa lapsukaiset. Meillä on vähän teknisiä ongelmia, by the way. Minä olen täällä, minä olen Mika. Ja täällä on myös Say My Share Lannin, Mika ja Sami, eli Sami ja Mikan mutaralli jatkuu. Ei kaikki. Se alkoi helvetin hyvin. Alkoiko? No, hyvä, että sä aloitat tuollaisella jäätävällä yskinnällä sen automaattisesti. Mä oon kuoleva vanha mies. Ei tää tästä paremmaksikaan me. Pitää paikkansa. Meillä on semmonen pieni strategin ongelma, että me eikin tiedetä, miten me saadaan Sami takas tonne peliin. Kutsu mut siihen peliin. Pysty. Miks et? Tämmönen, ei oo semmoista optioa. Mitä sä teet sen eilen? Siis eilen me tehtiin lobby, ja sitten mä kutsuin sut siihen, ja sitten mentiin siihen peliin. Nyt mulla on vaan tuolla niinku vaihtoehto tai valikosperiaatteessa, että niinku jatka sitä peliä, ja mä en saa kutsuttua sua siihen. Continue last game, the bug. Sitten se menee suoraan siihen peliin, ja sitten mä aloitan uuden lobbyn, niin se sanoo, että se ei vaan siihen päälle sitten. Se on hyvä asia. You know what I'm saying? No ei, en suosittele. Ja sitten kun mä menen tänne itse peliin, niin täällä on vaan main menuuta ja... Mut eikö sä voi mennä sinne pleikkarin valikkoon ihan kaveriin hakea sieltä ja... Jatko ne? Laita taas telkkari vähän hiljaisemmassa, vuotaa läpi. Sorry. Amatööri. Nyt mä saan kaivettua täältä jostain valikosta just. Eikö tää toimikaan? Mä muistan, että tää muista toimii erilaan. Mä en näkään elän liian Xbox-maailmassa. Sä? Niin. Ei mulla ole Ebola. Mulla on mälliä kurkussa. Mulla ei ole mitään tekemistä asian kanssa. Nope. Ei ole Brokeback Mudrunner vielä alkanut edes. Niin. Sä et pysty kutsumaan mua, hämmentävää. Mm. Niin munkin mielestä. Mä koitan, että ei näytä mulle tätä menua. Tai näytä mulle sua missään menussakaan. Ei no. Sami is known. Your friend. Menee vaan tänne niinku sun profiiliin, mutta täälläkään on niinku... Tässä mun kriettaa joku party. Niin, voiko se olla se? Katsotaan. Kun eilen sä... Nyt siinä on play-ään. Eilen mun piti painaa mun pleikkarinappia, just niin kuin mä nyt tein. Join. En mä haluaisi sanoa, että taas vaikeeksi tehty mitenkään, mutta... Sä oot ainakin tässä partussa, mutta... Games with Play Together feature. Mudrunner, a Spin Tires game. GTA 5, Tricky Towers ja Resogun. Okei. Okay. Tuolla on Play Together, tuolla meidän taktiikkas party-osiossa. Sitä mä just... Start Game and Invitations. Select this game, so prepare now. Okei. Okay. What? I am always written investigation. Tuolla on syvällä. Join. Joining game. What? What? Does it work? Mulle tuli please wait. No niin. Mä veikkaan, että tää on en mä tiedä. Niin, you have a game progress save for a different multiplayer session. Voi vittu! This game you will lose it. No älä, don't lose it. Ei kun don't.
No nyt sä oot siinä partyssä, mä koitan mennä tonne niinku continue last game, niinku ei. Mm-hmm. No hei, work in progress. Mä oon siellä. Ehdottomasti. I am the game server. Masear kovasti kertoo, että liittymän pystyy partysta tai sen pelin alta. Mm-hmm. Kertoo ihan helvetisti. Jarnos, tänään on parempi päivä. Steamin puolella on näin. The other person needs to have the game open, then pull up the Steam overlay and try to join the host's game by right-clicking on their name in the right list. Okei. Okay. Selvä. Tervehdys. No tervehdys. Tervehdys. Pystytkö jotenkin sohimaan niin kuin meikäläisen siellä jossain? Tuolla pleikkarivalikoissa vai? Niin. Että se olisi silleen niinku, että hei, mikä pelaa tota, ja sit se olisi silleen niinku, että kyllä varmaan pystyy. Katsotaan, mä en vaan osaa käyttää tätä vitun pleikkaria. Party. Play together. Play together is a feature that makes it easier to play online. No niinpä tekee. Join game session guest. Painakohan mä siitä? Sä taas mennä just silloin viimeiskin. No kokeile vaikka. Please wait. Nyt. Sä sanoit, että sulla on pelikäs menossa ja sitten sinne voi tulla. Joining game. Connecting to game. Really? No nyt niin. Näyttää hyvältä. No nyt näyttää hyvältä. Sä oot oikeesti oot siellä. Yes! Ja mä oon mun rekassakin. Mä oon siinä rekassa, missä mä olin eilen. Joka on samassa paikassa. Yes! Mä voin laittaa audiot päälle ja laittaa videonkin päälle. Hei hei! We did it! Eikä siinä mennytkään kuin 6-7 minuuttia suurin piirtein. Ei paljon mitään. No niin, kaverit, sit lähdetään kuule muutaan. ei sen vaikeampaa taas tällä kertaa. Joo. Niin, hur. Totuutta. Ei se haittaa. eikö me jääty siihen, että meillä on tukit kyydissä ja... Kyllä. Kaikki hyvin. Mut onks meidän joku hetken. Nyt jos ei taas lähettäis niinku lentelee silleen niinku ihan randomisti, vaan niinku... jonkinnäköinen plääni tähän näin, koska... Mm-hmm. Tuonne Lumbermillille meidän pitää heittää sitä kamaa. Tämä on kartta määräpää. Lumbermilli on ihan vitun kaukana. No siis niin, no se on aika liki siellä, mistä me lähdettiin. Niin, kuin, että. Niin. Tietä pitkin sinne pääsisi, jos vetäisi tuolta niin kuin lännestä ish. Näetkö näitä markkereita, mitä mä voin laittaa tuonne? Niin kuin. Tää et varmaan näin. Mä en tiedä mihin sä laitoit, sen riippuu siitä. No mä rakennan tänne tämmöstä treeniä just niinku. Jos sä teet yhden tuon suoraan pohjoiseen meistä, niin näen. Siis tää on tommonen punainen. Mä teen montaa nodea tänne nyt silleen, että pystyy laittaa tulleen. Mhm. No mä näen yhden pystyviivan tosta meistä ylöspäin tällä hetkellä, en mitään muuta. Se näyttää siltä, että sä oisit voinut tehdä siihen jonkun merkin. Mutta siis niinku... Ai sä teet sitä noin pitkälle jo. Tietysti. Mä katson nyt striimistä sitä. No niin, no joo, totta. Siis tämähän on niinku se fiksuun reitti tietysti. Periaatteessa samaa reittiä takaisin, mutta nyt ottaa huomioon, että meillä on tota koko helvetin autot täys. Autot on täys. Niinhän meillä on. No, en tiedä. Onko sillä niin väliä, mitä meillä on autot tän? Muuta kuin hyvää fiilistä. Pöllipojat kuule täällä vetelee kuule pölliä metsässä. Meillä on käyty tuo Lumbermillillä, mutta mä en hetkinen pääske on tosta, niin jos vetäis semmosen... Hei, koi vaikeet se voi olla. Niin. Aika helvetin vaikeet kyllä loppuleessa. Lastit on nyt repussa. Ne on just siellä. Niin, mä en tiedä pääsäis kun me tuolta, jos me mentäis niin aika pitkälti näin, mitä mä nyt vetän. Oon masinoinut tuohon striimiin, jos tsiikot. No, sä vedät johonkin Lumbermilliin tällä hetkellä jotain kyllä piuhaa siellä, mut... joo, itse asiassa joo, kyllä mä näen sen, joo. Mm. Tää on helvetin hyvä plääni, Mika. Samin ääni tulee tuplon, what? Mulla on ihan ääni. Ei pitäis tulla. Onks tää joku niinku siis... Ei niin. Ihan niinku oikee efekti vai? Ja go!
tietysti. Ei se kyllä tuu. Tota, ootas vähän, tää ei mene nyt ihan pelkästään näillä. Mun pakko laittaa tuolta vähän parempaa vaihdetta. Äläpä nyt! Sulla on parempi, sulla on parempi töötti tai reilu. Mm. Sulla on mies töötti, mulla on tää honk honk. Honk! Niin, se on vaan Samin tota setup, kato vuotaa tonne mikrofoniin. Kuuluuko se vieläkin läpi siitä? Ei kai se, ei se nyt just. Ei se pitäisi. Silloin jossain vaiheessa tuli. Toi näyttää kyllä niin hazardit, toi niinku lasti tuolla sun kyydissä. Mulla on hyvä lasti. Siitä tää kulje. Tota, tää on aika paska tää alusta plus, että meillä on aika paljon painoa. No, eli... plus ois mä jossain vitun mudassa kiinni. No minä en tiedä. No katsotaan. Kai sä sieltä tuut. Joo joo. Älä sä meikäläisestä välitä, vaan ressas itsestäs. Epä. Vitsi, tää on hyvä peli. Tietenkin mieli pelata tätä tänään, mutta sit mä ajattelin, että mä haluun mennä spoilaan niin, mitään. Niin, en mäkään. Mä pelasin vaan, mä oon pelannut vaan Gran Turismo Sporttia tossa noin niinku... Se on streamin ulkopuolella. No, kyllä mä ainakin tikkaan niistä. Ne on just ne autokoulut kaikki nää. Onko siinä taas ne autokoulut? Todellakin, tai on driving school. Ui vittu! Ui saatana. Tota, mä en pidä autokoulua asioista Gran Turismoissa. Mä en mistään muusta tykkääkään kuin niistä autokoulusta. Niin mä vähän, sä oot vähän suorittaja. Tota, kummassa parempi ajatuntuma, Task 5 Gran Turismoissa? Se riippuu, se on vähän eri asia. Mä en oo koittanut ajaa mudalla Gran Turismoissa, plus mä en oo koittanut ajaa Madroneissa asfaltilla, niin mua on vaikea myös sanoa. Madronissa asfaltilla ajaminen on ihan paska ihan tälleen tiedoksi. Yhdessä challengeissa on se muuta, ei no. Kun asfaltti, missä ajetaan. Sit Gran Turismos on parempi ohjaus. Ei oo tässä. Tää on parempi peli muutenkin. Tota, onko sulla jotain ideat, mihin me mennään nyt? Koska nyt mä en tiedä, mihin me pitää mennä. Nyt sä siis niitten pienten jokien läpi siitä sinne, niin mennään sinne sieltä aukiolle. Hetkonen, mä näen... Okei, mä näen tuon sun reitin ilmeisesti silleen, että mä näen aina yhden tommosen etapin kerrallaan. Eli meidän pitäis mennä tästä vasemmalle. What? No ainakin sinne se viiva näyttää. Eikö toi joku ihan toinen toi? Eli me ei mennä, mennäks me tätä tietä pitkin vai tonne ojaan, joka on kuivunut? Mikä helvetin takia toi on niinku tossa? En minä tiedä. Mut tää nyt jakautuu vaan siis kahteen suuntaan tää. Eli tietä oikealle. Siis suoraan. Pitäisikö mun mennä eeltä niinku siis, kato. Tota, herätäänkö legendaarinen, että mä ajan tähän sivuun, niin ajan mun ohi? Joo, kyllä. Mä en ole koskaan ajanut tänne tätä tietä pitkin, mä oon aina mennyt tuota jonkkaa tossa vieressä, mutta mä veikkaan, että se ei välttämättä. Mä oletan, että sä mahdut siitä. Katsotaan, mitä vaihtaa kuvakulmaa. Vittu, nää kuvakulmat on kyllä... nää mitään. Mistä sä... Mihin sä meet? Mihin sä meet? Toiselta puolelta, kun mä oon pitänyt tulla ohi vai? Siis ootko mennä sitä tietä pitkin? Tietääks? Mitä täällä tapahtuu? Miks sä ajat sitä kautta? Fuck it. Voi nyt vittu. We'll do it live. Tota... Okay. Täältä mä oon aina ajanut tonne. Okay, eli sä menit sinne vitun ojaan, etkä sitä tietä pitkin? Täältä mä oon aina ajanut sinne! Oi vittu Mika! Vittu! Mä kysyn sulta, että vasemmalle ojaan, kuivuneeseen ojaan, vai tonne oikealle tietä, suoraan? Voi perse, eihän mä nyt vittu käännä tätä nyt sit missään. No sit tuu sitä tietä pitkin sinne päin, niin sit sä voit tulla siihen, missä se... Perkelee. En tiedä, katsotaan, emme välttämättä tähän koko helvetin peliä pelata läpi, koska me ollaan nyt 2 tunnissa päästy ensimmäistä mappia jonkun verran, et... No. Ei, me ollaan nyt, hei, nyt me suoritetaan kato hommaa, nyt tää on läpi. Puolisen tuntia, niin me katsotaan lopputekstejä. Musta tuntuu, että mä jään jumiin tän. Mä en tullut tästä vielä kertaakaan puitten kanssa, niin... Puolisen tuntia, niin tää on läpi. Mikä... Tää tie loppuu. Mikään ei voi mennä Mikaan. No niin, no sen takia... Voi vittu. No niin! Ei se... Okei, okay, tota... joo, tää on se järvi, jonka sä... kiersit silloin tuolta toiselta puolelta, eri puolelta. Tuo on se järvi, mihin mä melkein ajoin silloin. Jostain. Niin on. Uskallankohan mä ajaa tota... No jos sä päät, niin sit tuu tänne meikälään. Mä oon nyt täällä niinku Zelda-aukion alussa.
No ei silloin väli vittu, vaikka saisit vittu Half-Life aukiolla. On täällä vissiin vissi useampi mappi, tää on vaan The Bog. On niitä, joo, niitä on useampi, kyllä. Onks mun puut vielä mukana päätä vai? On ilmeisesti. erästä Star Wars tähtien välistä salakuljettaja lainatakseni, niin here goes nothing. Hyi vittu, kun mä joudun... Ei perse, vittu tää on huono idea. Mä voin tulla vetää sut sille nostimella sit helvettiin siltä, jos se jää tonnekin. No ku tässä on se, että jos mä kaadan tän, niin noi puut tippuu mun kyydistä, mä oon kerran tehny sen. Mä kaadan sitä. Mihin vittu mä oon menossa? Ei vittu, tää on huono idea, mikä... Mä vitu huono idea. Stressaan nyt niin paljon sun kanssa, että mä en kattonut yhtään mihin mä ite menossa. Nyt mä myllerrän itteni tänne näin jumiin. Älä nyt myllerrän mitä. Myllellä. Jaago. Mä kokeilen saaks mä käännettyä tän ui vittu ympäri. Jaago. Siis, silleen ympäri, silleen sopivasti ympäri, ei silleen huonosti. Silleen ei silleen niinku renkaat ylös. Oi perse vitut saatan. Seis. Toi kuulostaa hyvää. No ku... I'm just gonna go, like, bye. Ei vittu. mä oon nyt niinku teoriassa tiellä. Anne matka. Ainakin jonkun aikaa. Kuinka paljon tätä uskaltaa kääntää, että jos mä lähden kääntää tän vaunun kanssa? Mä en tiiä. Mua vähän pelottaa kyllä se silta tulee, kato jossain vaiheessa tässä näin. Se on ihan helppo. Tiedetään miten Sami kontrolloi silloilla. No kun se silta tuli yllättäen. No se silta hyppäsi yhtäkkiä siihen niinku. Joo, se on vähän niinku poro, joka tulee tielle. Se on silleen, että mitä vittuu, tohon tuli silta. Poro. Porot yleensä tulee varsinkin täällä Etelä-Suomessa, niin... Ui vittu, tää on Fidosta orrekka. Älä anna sen häiritä. En anna. Käytä, channel ois sun sisäistä tota Clarksonia. Okei. Power! Power! Ja sen jälkeen on tukit jonossa sitten. Kyllä. Mä teen tästä sen kuuluisaa 31 pisteen käännös. 31 pisteen käännös, kyllä. Jaa. Se on se, se muuvi, mikä tää suorittaa. On, se on nyt vittu tää vaihteiden vaihtaminenkin. Ootas nyt. Eli jos mä nyt käännän tohon suuntaan, niin toi menee, ja vaunu menee oikein. Joo, eli tohon suuntaan. Me ollaan kyllä myllerretty tää semmoseks satana perunamaaks tää niin koko mesta. Mutta eikö me saada siitäkin palkkaa? Perkele. Ei. No niin. Jääkö mun se joku helvetin käsijarru päällä tämmönen? Ei se välttämättä oo. Innut helvettiin sieltä. Tekis mieli vetää riskillä, mut en uskalla, joten pakitan vielä kerran ja teen sen 30. Saat vieläkin siellä! Mä oon tässä järvessä, mä käännän tää vitun laitetta ympäri täällä. Vieläkin. En mä uskalla lähteä ton järven ympäri, vittu. Ei mitään toivoa. Mä luulen, että sä oot tullut jo sieltä niinku aikoina. En! Siis mä pelkäsin, että mä kaadan tän vitun paskan siihen. En mä... Ei saatana, en niin, lähde kokeilemaan. Näet sä, missä mä oon täällä kartalla niinku? Just. No niin. Tota... No, tuu nyt sit sitä, niin. toi on aina se reitti, mistä mä oon mennyt silloin, joka kerta toi pieni pienet lammikot tossa. Joo. Pienet lammikot, ne lystikkäitä on. Se on hyvä, kun you keep telling yourself that. Kyllä. Joo, nyt mun seuraava ongelma tulee se, että nyt mun pitäis kääntyä täältä tieltä sinne ojaan. Mihin sä ajoit viimeksi. Ilman, että mä vedän tän taas. Kyllä mäkin vedin siitä suoraan vaan. It's fine. Mut kun mä tuun nyt eri suunnasta. It's fine. Niinku tehdä tolleen niinku... It's fine! Niin kuin... Okei. Mitäs tehdä... Melkein 180 asteen käännös... Toiseen suuntaan, mihin mä en juurikaan näe. Se nyt tuolla on. Vittu. Sitä minäkin olen kysellyt. Olen... White stuck. Älä oo stuck. Don't be stuck. Mikä vois mahdollisesti mennä vielä? Mä olen niin quite stuck. Mun pitää vähän viinsata itteeni. Kummeli hahmot taas töissä. Todellakin! Mä hei, kato vinssillä ylös kuule. Power! Ei kun vittu, nyt mä oon menossa takas sinne. Voi vittu, mä oon menossa takas sinne, missä me lähettiin.
Mä ihmettelin, että oot sä tuolla noin, kun näkyy auto, mutta se olikin se bensa-auto, ja sit mä olisin miettimään, että wait a minute! Täällä joutuu oikeesti vinssaa itteensä ylös niinku pikkuhiljaa, että pääsee eteenpäin. No vitu hieno homma. No, mutta me ollaan tunnettuja hyviä vinssaajia. Winching since 1987. No ilman koska mä piti ruveta vinssailemaan, kun mä menin vahingossa väärään suuntaan taas. Noniin. Paljon mulla on lipeää tankissa. 166 litraa. Vähän aika pitkälti samassa kuin meikäläisellä, koska voi olla aika hiljasta. Älä nyt totta mun. Vittu tää ei kulje. Nyt Sami, vasemmalle ei sinne tielle. Just näin. Noni. Noni. Mulla on about renkaiden verran mutaa tossa mun renkaiden päällä. Niin kun, että voin tehdä hyvä. Nyt mä lähden sinne, siin kohtaan, missä sä lähdet mun vasemmalta ohi. Ja mä ihmettelen, että miksi sä menet meni nyt. Voi perse. Emma. Pakko mennä tuolta. Mites täällä spinnaa? Täällä spinnaa tyhjää. Kyllä, tällä hetkellä ainakin. Pitää hakea vähän luovia reittejä tällä näin. Tää on just hyvä. Sun pitää siis luovia luovasti. Luovia luovasti, kyllä. Ai Jeesus. Ai meillä hirvisteek. Mulla on tommonen. Miks sulla on joku oksa sun konepellillä? Koska mä oon täällä. Mihin tää menee? Onks täs isokin pudotus? Ei se oo pudotus. Missä? Mä en haluis sanoa tätä, mut... Onks mä eksynyt? Et sä voi vittu eksyä vielä. Eiku hetkonen, tonne vasemmalle pitää mennä. Fyysisesti mahdotonta eksyä vielä. No niinhän sitä luulis. Sä tiedät mut. Tosin mäkin oon ehkä jo vähän eksynyt mut. Se ei mitään, mitä pieni vissaaminen ei korjaa. Juurakossa on kuulemma hyvä pito. Se on totuus. Se on totuus. Älä aloita lausetta tolla. Älä aloita tolla sun lausettas. It's fine, it's fine. Everything. Mä katon tota sun striimiä. Mitä vittuu sä teet? Mitä? Mitä? onko sul tukit kyydis vielä? Nope. Koska mä väitän, et ei. Ei oo. Load is quite lost. Oh my fucking god. Onks ne siinä maassa? Oh. No mut sulla on se nosturi. Ei ookaan, koska nosturi on... Ei kun onks sun nosturi? Se on täällä. Se on siellä logioskilla. Ei kun niin totta, se ei ollut... Niin. Noniin. Noniin. Mä rupesin kattoo striimistä, että... Sä katot sun sivuikkunasta ulos ja sit näkyy puu, jep, joka on niinku niin, pystyssä. Niin, kattoo suoraan sivuikkunasta, niin. Siinä onkin maata. Niin. Voi vittu. Eihän tota saa niin toi pitää käydä niinku kaivamassa toi vitu auto ite tuolta. No siis auto pitää saada jollain pystyyn, mutta sä pystyt, jos ne tukit on siinä maassa, niin sä pystyt... En mä tiedä, saaks niitä kerättyä siitä maasta. Pitäis pystyä. Tai vaikka sais, niin se on kyllä niin pitu siellä skutassa, että... Ei mitään save pointtia lataa niistä. Sitä paitsi tää tallentaa varmaan niin koko ajan. Virheet on tehtävä itse. Näin niistä on välillä hyvä oppi. Se on tää mutarallin modus operandi. Menitköhän sä... Meidän kartassa on toi tommonen... Mä menin liian syvälle sinne metsään. Niinku... No mä tiedän, mihinhän sä oot mennyt? Liian syvälle. Aja, okei, okay, no kiitti tästä. Eikö se näy siellä kartassa? No itse asiassa ei. Se on vähän outo. Sitä menee jotain 400 kilometriä tunnissa, kun toiseen. Ei meillä voi antaa potkuja, kun me maksetaan itsellemme liksaa. Me ollaan
omat bossimme. Totta. Mä kuule Sami ja Mika, eli Mika ja Samin logistiikka yhdistys Oy. Vittu, miten mainio nimi. Se olisi kyllä aika hyvä nimi. Hmm. Pitäisikään meidän harkita tälleen niinku franchisaamista. Tota, ei välttämättä. Mä oon tommonen. Niin, no joo. Ostetaan joku lemminkäinen pois pyörimästä tässä. Vai mikä totta. Kele onkaan. Joku sellainen. Vaihdetaan sitten nimeksi. Mika ja Sami, eli Sami ja Mika logistiikka. Ja go. Parrulastit Oy. Noniin. Noniin elikkäs. Mä en halunnut, että tää striimi alkaa sillä, että mä kaadan. Mä olin tässä vähän yllättynyt, että olit sinä. Koska nyt on 1-1, niin. No, mä ajattelin, että mä pääsen siitä. Mä totesin tehneeni virheen, sit mä melkein korjasin sen virheeni, mutta sit mä olin silleen, tässä menee liian kauan aikaa, ja tälihou, ja... Tota, toi on ihan vitun nopea toi sun nosturiauto, koska se on niin oikeesti tällä hetkellä ihan mun takana tällä hetkellä. Tää menee niinku 4 miljoonaa verrattuna noihin muihin. Hetkone, nyt mä menen tästä sit vasemmalle. Miten me ollaan tultu ennen tuolta vasemmalta? Helvetin hyvä kysymys. Mäkin niinku... Mistä vitusta me ollaan tultu? Mistä sä... Mä menin sinne ihan skuttaan. Siis kartassa näkyy mulla tommonen, siis mustassa alueessa tommonen yksi tunneli, mistä me ollaan menty. Niin, sieltä me ollaan menty aina aikaisemmin. Nyt mä ajattelin, että mä menen nyt vaan suoraan. Jaa. Koska mä ajattelin säästää niinku 2 minuuttia tässä matkassa, mistä sit mystisesti tulikin tämmönen niinku tota... pelastusoperaatio. No mut ei se mitään, tota... Sä saat kiskoa itses pystyyn, mä en aio tulla tällä autolla. Joo, en mä myöskään odotakaan, koita saada ne tukit sinne. Jos sä saat ne tukit vietyä sinne, niin niistä voit käydä hakea vaikka joku uotsin sieltä ja... tulla tuijottelemaan siihen viereen. Koska tässä nyt pitäis saada, niin pitäis saada ne tukit sinne. Ai saatana, joo. Mä... Mä oon ihan kohta siellä mun onnettomuusalueella kyllä, että niinku... Hyvä. Mä laitan bisneksen pystyyn sinne, niin... Mä rupesin kattelemaan kyllä, että tää näyttää kyllä niin väärältä meistä, että me mentiin aina sen Zelda-aukion kautta sieltä, kato. Niin mentiin. Nyt mä ajattelin mennä jostain Horizon käytävästä ja... Niin siinä sitten kävi. Tästä mun vinssa sitten, niin ylössä näkyy, että on tommonen niinku kraateri melkein, missä... Jurnutin sitä jonkun aikaa. Ja... Koska täällä on siis tää aukio, mistä mä vedän nyt, niin täällä on ihan saatana hyvä reitti tonne. Niin, eikö sokki? Ja vitu hyvä reitti. Tästä mä koitin mennä läpi, tässä näkyy kuule. Siitä se ajatus sitten lähti. Näinhän te yleensä sano. onko se hävinnyt se mun? Ongelma on se, että mun laite kuluttaa noin 20 litraa minuutissa, mulla on 77 litraa bensaa. Tarkoittaako se sitä, että mun loppuu 3 minuutin päästä bensa? Okei, nyt se ei kuluta enää kulutusta, niin se oli äsken tossa näköjään noitten tukkien. Siellä se on, löysin se. Mä otan tota diflokin pois, jos se vaikka vaikuttaa. Honk. Löysin oman haista paska. Mistähän mulla tota lähtis vittu? Hetkone. Tuolla menee tie, ehkä. Ei, kun mä haluan mennä oikealle tästä. Tästä oikealle. Joo. Tää nyt saa tätä vinsottua tuolta. Noin. Ei ainakaan pakilla. Velvetti soika. Mun pakko kääntää tää ympäri tässä näin. Mene, baby girl. Yeah. Koska nyt mä oon tuolla tiellä. Hyvä. Mitäs vaan saada ihan vitun tiukka käännös oikealle, että mä pääsen sille tielle. Miten mä edes lähdin tästä jäätävä alamäki, mistä mä oon koettanut mennä? Nyt mä rupeen katsoa tässä ruutuun, niin sä oot kyllä jossain aivan vitun metsässä. Kato, siihen se on. Näyttääks tutulta. Jumala. Joo, tolta se näyttää. Tolta se tuntuu. Ei se hyvältä tunnu. Ei missään muuta. Ei se hyvältä tunnu. Hui perkele, vittu, Sami ei pysty hyppää tuohon kaatuneeseen, että se on niinku omitut en. Autot, että niinku... Mä en voi hypätä Samin autoon, enkä mä voi hypätä siihen bensa-autoonkaan, kun Sami ei ole sen tuonne paikalle. Niin, se on vähän ikävä.
Feature-pelissä, sanotaanko näin. Tällihoo! On pitkä. Pitäisikö mulla ottaa se bensarekka vaan nyt alle savanteen ja tulla tänne, koska ei... Mulla on 50 litraa nyt jäljellä. Vittu, mä vedin puuta päin. No niin, hyvä. Joku kummitus käynnistelee moottori tuon kaatumessa. Tai sit sä oot jättänyt sen käyntiin ja se yrittää käynnistää itseään. En mä tiedä. Ja näin, kato renkailla. Renkailla! Onko renkailla? On nice. Renkailla. Todellakin renkailla. Mut nyt se valuu alaspäin, fuck. Stop engine. V131. Change. Start engine mode. nyt kun on valosa, niin mä ajattelin, että reipas ja oikasta. Joo, se on yleensä siis niin kuin avain onneen, niin kuin sä oot huomannut tässä ensimmäisestä meikäläisen kokemuksesta. Ei, mutta nyt se toimii. Tässä on erona se. Missähän ne mun tukit on? En minä tiedä. Varmaan jossain metsässä. Ei vittu, mitä paskaa. Ajakaa tietä pitkin, ne ootte nopeammin perillä. No shit! Ei se nyt ollut se pointti. Kiitti vinkistä, kaveri. Ja nyt mä parkkerasin tohon eteen, niin mä pääsin. Musta tuntuu, että ne tukit on niinku hävinnyt. Se voi olla, että jos niitä ei nyt siin just näin, niin se voi olla long gone without a trace. Diodolos. Tukis. Viero rosa. Ja niin eteenpäin. Häikä pillu! Anteeks. Kyrpä. Ane. Mä pääsin. Vittu, mä oikasin. Kyrpeitä kielenkäyttö. Jos kurkkaat karttaa, niin sä näet, mitä mä oikasin. Oh god. Kuulostaa kohtalokkaalta. Missä? Eikö mä oikasin ihan sika hyvin? Mä tulin kato logskioskilta suoraan tälle tielle. Niin sä oot taas tuolla. Millä sä tulee? Lähet sä sillä... Mä lähden bensarekalla. Mun on pakko tulla, koska mulla on alle 50 litraa enää siinä paskas jäljellä, niin en mä pääse sinne. Mä en tiedä, missä se sun toinen on. Se on... Eikö niinku sä et näe sitä? Voi vittu. Tää on tyhmä, et se ei näytä noita. No siis se on puoles välissä Lumbermillin ja Fuel Stationin välissä suunnilleen. No, koitetaan nyt saada se yksi lasti edes sinne loppuun asti. Juu, tää voi saada bensa. Oh god, fuck no! Elä nyt... Melkein kaadan nostimenkin tänne samaan. Elä nyt... Sä kaadat kaikki... Oikeesti meidän firmassa ei oo kohta mitään laitteet, ei... Jossain vitun metsässä kaikki paskana. Se on paitavien hyvä, että sä veit nyt tota sen bensa-auton pois sieltä. Koska mun pitäis periaatteessa mennä takaisin ja hakee lisää ja... Sit loppuu bensa. Toi on kyllä ihan... Totuuden siemeniä on sanoissasi. Tuli tälleen mieleen, niin. Hyvää iltaa, Captain Cape. Captain Cape. Captain Caping Cape. Ne on kyllä hävinnyt ne meikäläiset tukit. Okei. Okay. Sitten voi olla, että ne ei halua olla sun kamuja. Mäkä haluais olla. No. Itses kamu vai? Niin, enää. Mä on negatiivinen. On hävitty tää peli. Elää on niin negatiivinen. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Kaikki on hyvin. Mä käyn hakemaan meille uuden rekan täällä Vuotsilla. Sitten mä tuun vetää röökiä sinne sun luokse ja kattoo ja narskele. Noi. Ei. Vittu, kun täällä on tukkeja saatana tielläkin, niin perkele. Kyllä mä aika... En mä vii... Eiku, onko se tuolla? Niin, Fadori sanoi, että onko ne siellä, mutta et oo tainnut käydä siellä, missä ne on. Niin, no oisko vaikka siitä kiinni, että se on... On ne saatana siellä. Millä vitulla mä tästä ne saan, kun... Haluatko tsiikaa mun tota... Joo. Ah, kun mä laitan kato... Ankkurit kiinni. Siellä ne on, kato. Nyt helpottaa, tästä on hyvä lähteä. Ja kohtun tota... En kato, no, ei täs yletä tonne asti tällä. Yes! Niin just. Mut sulla on se vittu... Pistät se vittu... Sulla on se jatkovarsi siinä sun mönkelissä. Sillä vittu leivot sinne syvälle metsään.
teet ihmeitä. Ui vittu. Okei, mä... survataan sit itsemme syvään metsään, joo. Asia selvä. You must go deeper. Se on kyllä totuus. Seuraavaksi meidän firma voisi sitten vaikka rakentaa asfalttia tänne pitun metsään. Kelakko tulisi. Minkä takia me ollaan edes niinku tällä alalla? No, me koulutus ei riittänyt parempaa. Mun nostin on jossain puussakin. This is bad. Mika 1, Sami 0 katumista tässä striimissä. All in all, se on silti 1-1. Ei pidä unohtaa sitä. Jep. Nyt on tilanne, että sen kauhun tasapaino on löydetty nyt. Kyllä. Itun puu oikeesti. Seuraavaksi perunaa täyteen. Voi vittu. Saatana, mä pääsin. Paljon sulla on bensaa siellä sun laitteessa? Onhan sulla niitä. On mulla tässä nosturissa, mutta toisessa loppuun. Pikkuhiljaa. Vittu vinssi on puussa kiinni, saatana. Mulla soi Tommi Läntisen Via Dolorosa päässä, ei paljon vituta. Minkä takia, saas mä kysyä minkä takia toi... Noniin. Mä koitin mennä puusta läpi silleen, että mulla on toi vitun nostimen homma pitkällään tossa. Mm-hmm. Ei ilmeisesti mennä. Ei mennä. Ei vittu vaan joku helvetin kraateri, Jesus fucking Christ. Tonne voi mennä. Mitä sä luulet, mikä on mun onnistumisprosentti, jos mä yritän mennä joen, siis ihan villisti virtaava joen yli tällä jeepillä? No, katsotaan. Hyvin se menee. Niin kuin Yhdysvalloissa on tupana sanoa, niin slim and none. Hyvin se menee. Hui vittu, dangerous water level! Joo, ei. Vittu, mä äsken nyt tohon reunalle vaan, niin tuli saman tien. Vittu, mä löysin yhden tuki. Noni, sehän on jo yksi kolmasosa siitä, mitä vittu firma vaatii. Siitä mitä mä onnistun tiputtaa. Jaa. Mihin vittuun mä nyt sit menen tänne? Miehistä parhaat. Kyllä mä sanoin, että me ollaan aika kaukana. Miehistä parhaat. Ajas mä siihen taas päälle. Tos on kyllä. Eikö siinä? Siinä on yksi. Vittu, kun täällä on pimeetä, kun mä en näe mitään. Koitin tiputtaa sitä ilmassa sitä tukkia, ottaa uudestaan siitä kiinni, niin saisi paremman otteen. Jostain kumman syystä ei oikein toimi, niin... Ajaa, ei vai? Ei. Mun mielestä ne tekee normaalissa elämässä noi metsurit just niin laitteessa. Et sä ikinä korjannu otetta silleen niinku asioissa. Joo. Sitten välinen jongleuraa niille heitteli niinku kahta kolmeenkin tukkii sillä samalla pituuskorpionilla. Muista vaikutti ihan loogiselta. No niin. Noni, here goes. Fuck! Dangerous water level. Ei tunnu missään. Mene. Dangerous water level. Go. Okei, nyt mä jäin jumi. Nyt tää menee joen mukana. Winch. Winch connected. Fuck! Tää kaatu! Onnitsas kaataa uotsin sinne. Nyt tää meni katolle. Uotsi. Ei mitään hätää, se kääntyy toiselle reunalle. Uotsi katollaan. Eiks tää vinssi toimi? Vinssi ei toimi, jos auto ei oo käynnissä. Kumma juttu. Se on millään tässä... pyhällä hengellä aktivoidu. Tässä on positiivista se, että mä ehdin heittää ton vinssin tohon puuhun. Nyt tää on keskellä tota jokea tossa narussa, niin se ei mene ainakaan ton joen mukana. Vittu, tää näyttää hyvältä. Mulla on hei yks tota tukki kiinni nostimessa ja mä ajelen tälle raahaan sitä maata pitkin tonne toiselle autolle. Kato, siinä on. Sami vesiretki. Ja irti. Yksi tukki pelastettu. Kai mun nyt täytyy mennä. Miten tähän tuli taas pimeä? Koko päivä taas vittu jyketty. Damage.
Mä laitan kuvan Twitteriin mun ojassa olevasta jeepistä ja siitä narusta. Voitte mennä nauraskelemaan sitä sinne. Mitähän mä sitten ottaisin? Minkähän auton mä sitten upottaisin? Älä tuho kaikki uot, se mäkin haluan jaa. Ei meillä oo kuin yksi uot. Tai no sulla on se sun oma varmaan. Älä tee tommosia ääniä. Vähän pakko. Koska mä pidän itteeni just pystyssä Vinssillä. turn anchors. Push anchors. Se on hyvä, että on valmiiksi tommosessa 45 asteen kulmassa ja sit laittaa noin vitut telineet alas. Mut hei, tuolla on mun molemmat tukit. No vitu hyvä asia. Niin, varmaan nopeammin olisi mennyt, jos me oltais laitettu noin tukit hävikkiä ja käyty hakee uudet, mutta mitäs... Ei! Tukkeja ei jätetä. Jos me kaadettais vaan noita puita siitä vitun Lumbermillin vierestä ja otettais silleen, että joo, nää on ne samat puut, mitkä tuli sieltä logskioskilta. No ensimmäisenä. Kaadettais vaan siitä vitun vierestä. Ei saatana. Kuulitsä mun tööti? Kuulen. Hyvä. Aika kaukaa kuuluu. Kyllä. Mä saan niitä molempia tukkeja samaan aikaan. Jääkö keikasta mitään jälkeen? Todellakin. Hashtag nelipeli Twitteristä voitte katsoa. Miljoonia euroja. Vesiretkä. No niin, nyt hetkinen, jos mä nostan vedän tähän ihan lähelle. Näin. Sitten. Ankkuri pois. Sitten toi vinssi pitää irrottaa, toivottavasti mä en kaadu. Miten sä oot tonne ajanut? Mulla on kyllä aika hyvä counterbalance tässä näin kyllä. Noni. Ja go. Hei Sami! Oh moi, mä tulin tsiikaa. Mun pitäis päästä tänne taaksepäin just. Mun pitäis päästä just tänne näin, mihin mä koitan epätoivisesti pakittaa. Mut löysit sä sun tukit nyt? Joo. Onks ne niinku, no niinku hallus. Mulla on kaks tossa. Yksi on raahattu jo ylös ja kaks on tossa. Vittu, tähän onnistunut keikka. Pystyt sä vetää mun ohi tästä näin? Pystyn, helposti. Sulla on joku 1000 bensaa taas se. Vittu, jääks tää nyt jumiin tähän? Et oo tosissas. Aaaa. Tässä vähän mun pitää ottaa lisää vauhtia. Aaaa. Nyt mä tuun. Aaaa. Oi. Tää ehkä strategisesti 500 etteinen vähän tässä. Joo, sori. Oho. Älä please aja muhun kiinni, koska mä kaadun. No ku... Et sä nyt kaadu, kun mä oon sussa kiinni. Mä laitan... Vittu, mä menin johonkin vitu valikkoonkin nyt, what? Odotapa vähän, mä pakitan sitä pois. Nyt ollaan syvällä. Sami, please. No ku, ei tää pakita. Noni. Noin. Joo, vaihda päälle. Tässä on joku juttu, mikä mua nyt kovasti häiritsee, koska mä en pääse... kaadu sun niskaa ihan just. Et kaadu. No se parempi kuin eilinen. Kato, no niin, mahduttiin. Missä se sun... Onks se sun toinen paska tuolla edessäpäin? Joo. Edessä ylhäällä. Miten tää voi jäädä tähän jumiin? Tässä on vittu mitään. Mutta sä oot käännetty tää jotenkin ympäri täällä. Mulla on diflakki päällä. Mulla on all wheels päällä. Silti mä jään jumiin tää. Onks tossa joku vitun... Eikö tossa on noit kiviä? Oi kikkeli. Kikkeli kivet. Nyt mun toinen tukki tipahti. Oi. Oi. Elä nyt saatana sano, et mä en pääse tosta eteenpäin. Jos mä pääsin tällä, niin... No kun tos on noit vitun kiviä koko ajan, ne kivet on ihan perseesti. Pitää ehkä vinsata vähän. Nyt mä vinsasin jo. Mä jäin omaan tukkiin jumiin. Se on ihan hyvä sekin. Presidentillistä menoa. Tää on. Noin. Vaihan mun counterbalanssin tän toiselle puolelle. Siirtää noin mun tukit tänne näin. Vittu, sä oot nokkela jätki. Kyllä nokkela jätki. Jääks mä nyt odottaa sua tähän tällä mun bensarekalla, vai käyks mä tankkaa sen mun toisen reka? Voisit jäädä venaamaan. Mikä sulla on niinku fiilis? Mä oon poikittain täällä vitu ojassa. No, mä tiedän sen. Ja mulla muut. Niin. Mulla on...
355 litraa. Tästä tankkaa niinku puolet sulle ja puolet mulle suunnille. Ti. Hämmentävää on se, että ei kuluta bensaa näköjään tyhjäkäynnillä ollenkaan. Se, joka tietää tällä hetkellä chatissa, että mitä Mika yrittää tehdä, niin saat arvatkaa. Vois kertoa mullekin, koska mä en ole ihan valmis. Mä en tiedä yhtään, mitä sä yrität tällä hetkellä tehdä. Koitan pelastaa näitä kahta tukkia, mikä make or break on meidän firma. Ai niistäkö se on kiinni? Niistä se on kiinni. Voi saatana. Ei kun niin, meillä oli se vitun hardcore, mä en voi edes resetoida tätä mun jeppiä tonne. Voi jo paska. Jaa. Mika hieroo tukke. Mä oon kyllä niin syvällä täällä vittu. mä voisin ehkä tarvita strategista Sami-tukea tän. Oi perseen vitut. Selvä. Joo. Tää on paras auto tulla vetämään sua ylös sieltä. Se menee sieltä toisesta päästä, mistä sä tulit sieltä niinku. Niin tuolta, joo. Ei meidän Patrick tarvi hakea. Oho, vittu, mä pakit painin. Loin chattiin ja painan kaasuun, luulin liikkuuni eteenpäin. Mä menikin taaksepäin. Ei meidän Patrick tarvi. Jos Mika saa nuo tukit ylös. Mä sain. Hyvä. Ja sä saat sen pakan semmoiseksi takas, että se on niinku täydellinen. Siis meidän tarvii vaan kahdella rekkaa. En mäkään tiedä. Niin. Toi on ihan eri juttu. Se riittää. Mä pikkuhiljaa laitan vinssejä eteen, kun metri kerrallaan. Joo, oikein. Etenen täällä. Mistä mä nyt revin sut ylös sitten? Ei tarvii enää. Aha, okei. Okay. No mä oon tässä vasemmalla puolella. Voitan päästä tohon tielle. No mä oon tässä tiellä nyt. Vasemmalla, sun vasemmalla puolella. Joo. Mut et sä pysty lastata ne siihen sun nosturiautoon? Joo, mutta mun nosturiautori ei täällä. Milläs vitulla sä sit ajat? Siis nosturi. Se mun tukit. Mä lähen justa sun tommonen. Niin just. Lähettiin turhaan hanakasti HC-moodiin. Aina pöypää. Ai niinku nosturiauto siellä trailerikka, totta. Nyt sähän ajat sun nosturiautolla. Ihankin. On tää perkele. Noin, kaksi tukkii messissä. Hyvä, missä se kolmas on? Se on siellä mihin mietin sen jätinsä. Se on siellä missä mä jätin. Hyvä. Älä stressaa. Ootko sä nyt menossa sinne sun toisen rekan luokan? En, vaan nyt mun pitäis tiputtaa noin tukit tohon ja hakea se kolmas. Siinä tapauksessa sä nyt kikkailet siellä, niin mä lähden nyt lastaamaan ton mun äskeisen rekan täyteen paskaa. Teepä se. No sit mä vittu pelastan tän meidän firman täältä helvetin lähellä olevalta konkurssilta. Hei, silta. Mä löysin silla. No niin. Tässä on nyt tullut periaatekysymys niinku. Olisi niin paljon helpompaa lähteä hakemaan uudet tukit, mut. No siis niin ois, mut ei saatana luovut. Ei saatana. Niinku joku sanoi, niin Looserien hommaa. Niin no, joku sanoi, että kommunistisen Venäjän aikana ei kuule tukkeja jätetä. Eikö kaveri? No kaveri ehkä jätettiin usein. Näitä on niin vähän näitä tukkeja täällä, että se on pakko. Niin no. Ei täällä vittu puuta missä. Ei nyt saatana tukit puissa kasva. Ei Erkeli. Niin. Miks mun valot on pois päältä? Mä en näe mitään. Mihin mä oon menossa? Eikö mun auto oikealla? Vittu, tää on niin pimeetä, että mä en näe, että mun auto on tossa suoraan mun edessä. Tämä saatana työ vaan. Tää on just se.
kolmas tukki oli. Mä otin damagea taas. Elä ota damage. Elä kuule rupee ottaa. Se on rupeamisesta kiinni. No se on kyllä totta. Mm. No se on tästä jostain ylös. Tonne se viimeinen, tää se yksi tukki. Hyvä. Mä oon tuttu puu, mä oon vinssannut itteni aikaisemminkin ylös tästä näin. Mulla on nää 57 litraa bensaa, et niinku. Okei. Okay. No voi vittu. Se tarkoittaa suomeksi sitä, että mä en ookaan menossa viemään näitä puita mihinkään. Ai saatana, tuolla tulee taas noit lätäköitä. Mä vihaan noit lätäköitä tällä raitteella. No joo. Ei auta. Voi vittu, mä aina panon väärää nappulaa. Vähän tyhmä tää UI kyllä välillä. Tää... joo. Koko ajan meidän vahingossa tonne, missä se näyttää noin meidän nimet niinku, ja sit mä menen sieltä vahingossa omaan tai sun accounttiin ja niinku. Niin. Mut hei, kello on jo 5, kohta aamu sarastaa taas ja... Niin, ja me ollaan kohta tunti hierottu tästä taas, me mitään saatu aikaa. Voi taas kotiin soittaa, että kulta tässä voi mennä toinenkin viikko, meillä on tässä vähän ongelmia näissä. Me jäädään tänne parakille nukkumaan, ja tässä kyllä kotiin kerkiä tulla. Ei. Nyt tulee jännitys, kun momentti. Pistä ne äpärät nukkumaan, me tullaan kun tullaan. Kyllä. Sano, että isä rakastaa kovasti. Ainakin toista. Sen toisen isästä en tiedä, kun et koskaan kertonut, kuka se on! Toinen on mysteeri. Näin on. No niin, missähän vitussa on se mun tukkiauto? Dawn of Fifth Day. No niin. Näin. Niinpä. Tässä pitäis tuossa semmonen Zelda, Majora's Mask -tyylinen silleen niinku Dawn of the Fifth Day. Sit se meteoriitti on tuossa, kuu on tuossa niinku 5 metrin päässä tuosta. Kyllä. Kyllä. Onks tää nyt niinku suurin piirtein? Mä haluan nyt mun noden pois. Pois. Nod, no niin. Jos mä oon niinku täsää. Jos mä oon täsää. Mä oon niinku täsää, missä se toinen on? Mä oon tuolla. Vittu, samalla vaivalla mä tykitän PlayStation katkaan tankkaamassa. Jos sun riittää bensiä. No mä oon mulla tässä 130 litraa tässä. Jaa, no niin, sit on mitään. Tää olisi kyllä, tää olisi niinku valmis, jos mä olisikin hankin uudet tukit. Niin ois. Mut, olisiko se ollut sit niin siisti? No ei se kyllä ois. No ei missään muuta. Tää B131 kuluttaa aivan vitusti oikeesti polttoaineita. Se myös raahaa aika paljon sitä kamaa siellä. Että niin. Niin. Mulla on... No joo. Fill me up. Kiitos. Tankki täys. Jukka ukeamassa. Siinä säiliörekassa on noin 170 litraa jäljellä vielä. Tiedä, tarvitaanko me niitä enää mihinkään, mutta... Ei varmaan. Onpahan 170 litraa sielläkin. Taas 31 pisteen käännös tässä. No hyvä. Mä oon jossain vitun kaislikossa. Voi nyt vittu, nyt tää jäi jumi. Kaislikossa suhisee. Mä oon tullut kans siihen tulokseen, että tätä ei ois mitään järkeä pelata yksin. No ei kyllä. Tää on best kahdesta. Koska sit taas vaan niinku semmos niinku haista paska askarit. Kelaan nyt jos mä tätäkin jykeisin yksin täällä näin silleen. No nyt on vittu tukit on tuolla, niin mä käyn hakemassa niin. Ja sit, no niin. Bensa loppuu ja nyt mä käyn hakee sen sit kolmannen auton tonne katastrofialueelle. Ja... Ei se ois kiva. Mä laitan tonne Vinssin. Tässä on koko tiimi kasassa, kato jo. Kyllä. Missä asti se sun bensa-auto oli? Se ei oo kauhean kaukana. Kato, mun nosturi vois tarvita bensaa. Joo. Tää on niin vitu jumissa tää mun auto tällä hetkellä. Miten me ollaan tultu aikaisemmin tässä läpi, vai ollaanko me kierretty tää? Riippuu mistä sä oot menossa. Mä oon menossa, tässä on tämmönen vetinen oja. Kiinni, me mentiin siitä. Tää ei niinku liiku vittu mihinkään täällä. Mulla on puussa kiinni tää.
Vakoilin kartasta. Kyllä mun mielestä mentiin ihan siitä. Tosin nyt sulla on helvetin muoinen mälli puita siellä perseessä, että niin. Se tietysti vaikuttaa vähän siihen. Vittu, täällä ei ole mitään muuta. Tohon puu, mä saisin, mut se kaataa tän. Toi puu, attach winch. Mulla ei oo ees käsijarro päällä. Ei. Mä painan eteenpäin. Ja winch, pull. Tää ei liiku mihinkään tää mua auto. Se on taas joku vitun kivi alla varmaan. Voi ne perkele. Sä oot kolma riha oikeassa. Tää on ihan parasta kaverinkaan. No mut hei, mä jätän tän tähän ojaan. Ja muistellaan lämmöllä tätä kokemusta, joka minä oli. Sä oot nyt tuolla. Onks sulla nyt kaikki hyvin? Voiks mä jatkaa bensarekalla eteenpäin? No ei mulla kaikki hyvin oo. Siis. No, voiks mä jatkaa silti bensarekalla eteenpäin? Teoriassa joo. Mä oon niin sanotusti kartalla. Okei. Teoria ja käytännön ero on kuitenkin suhteellisen suuri. Koskaan kuullut mikä on teoria ja käytännön ero. Mä oon joskus saattanut kuulla siitä. Ei mennä sinne asti nyt. Kenen pitu idea oli mennä tästä vitun kraaterista läpi? Mä en tiedä, sun. Jep. Sun 2 minuutin oikaisu toi meille vittu tunnin ylimäärä. Jep. Hyvä. Ei osoitella sormilta. On vähän semmonen Bionic Commando fiilis tällä näin, kun mä flengaan puusta puuhun tuolla vinssillä eteenpäin. näin se varmaan toimii oikeassa elämässäkin silleen niinku, mm-hmm. Et flengailee periaatteessa puusta puuhun tuolla. Kyllä, ja sitten jongloiraa sillä vitu varrella siinä, että epäitä, että nyt tulee sitä. Jep. Joo. No niin, bensarekka kulkee paljon kivemmin. Nyt tulee taas tää vetinen mutka. Tää on vähän niinku Nürburgringillä on se yksi semmonen tosi semmonen kummallinen, aika tiukka vasen mutka, missä on se semmonen betonihässäkkä tehty silleen, että se kallistaa auto. Niin, tää on vähän samanlainen. Karuselle. Just se karuselli on monen sen nime. Tää on vähän niinku se, paitsi silleen, että se on vettä. Le carousel, vai mikä vettä onkaan. Joo, kun sellainen se taisi olla. Mika säästi löpöä. Leikki kesti 4 päivää. Niin, mulla on 46 litraa bensaa tässä nostumissa. No mut oisit sä nyt tarvinnut sitä bensaa? Koska turhaa mä ajan sua nyt karkuun tässä, jos sä tarvit sitä... Oh fuck. Siis ajat sä sille vitun bensa-autolla? Et sä oo vieläkään saanut niitä tukkeja sinne? En, koska mä jäin jumiin sinne vitun kaislikkoon. Ai vittu, sulla on noin vähän, voi kyrpää. Mä lähden tulee sinne päin. Älä tuu, mä voin ajan tän vittu tonne Fuel Depotille. Eikö mä tuu sinne? Mä pääsen nopeemmin itse sinne Fuel Depotille, kun se mitä sä pääset tänne näin. No itseasiassa totta. Joo, mene vaan sinne, heppa. Tai sit mä ehkä enää vaarallisesti ja koitan käydä hakemaan noin 2 tukkia tuolta vielä näillä löpöillä. Niin. No. Tässä on vielä sit se, että mun täytyy käydä täällä bensarekalla vetää se mun toinen rekka ylös sieltä, koska siis se on nyt niinku oikeesti rehellisesti sanottuna ihan vitun jumissa. Jos mä vielä löytäisin ne mun tukit, mitkä mä jemmasin tänne, niin kaikki olis A.O. fucking K. Ai niin, sulla ei oo niitäkään kaikkia vielä. Ei, mä sain yhden äsken kävin. Ei Mika. Yksi on laitettu takaisin. Voi Mika, mä luulen, että meillä on niinku homma hallussa. Ajoin puuta päin, nyt 75 damagea. Aha. Miks mä en mennyt tätä reunaa pitkin, kun täällä on vittu kuivaa maata, mut ei, minä ajan tosta vitun kaislikon läpi. Kaislikossa suhisee. Eläny, voi vittu. Kaislikossa suhisee. Missä ne mun tukit on? Mene siitä nyt, rekka. No niin, hyvä. Aha, sä et kaadu vaikka sua päin ajan. Missä ne tukit on? Jostain tosta mä tulin ylös tuolta noin. Kuin Phoenix-lintu nousin mudasta tuolta noin. Se on hyvä. Ja nyt mä en löydä niitä tukkeja enää. Nousit munasta. Tink, tink, tink.
No niin, nyt yli, siitä yli, ei jäädä kahdella rekalla samaan paikkaan, niin ei jäädä. No niin, hyvä. Se on tullut jossain. Se on tullut jossain tässä. Mä en tiedä yhtään. Mä enimmäkseen. Voidaan Mika myös tehdä semmonen haaste, että mulla on 23 litraa bensaa ja mut loppuuko bensaa. Sekin voidaan tehdä. Tai sit tehdään niin, että mä vien nää tukit täältä ja sit mä lähden hakee uusia. Ja katsotaan saaks mä ne perille aikaisemmin. Et, koska sulla ei oo nosteita todennäköisesti. Ui vittu, väärä suunta. Mä hävitin ne tukit. Hyvä. Nyt mulla ei enää bensaa ajaa takas sinne Fuel Depotille. Okei. Okay. Mä ajattelin elää vaarallisesti ja nyt se kostautuu. Ja sen sä teit. Tää on nyt tosi noloa, mut toi mun tukkirekka on oikeesti jumissa tos vitun kaislikossa. Se ei lähde edes täällä vitun bensarekalla vetämällä ylös tuolta. Miten se ei voi tulla ylös tuolta? Mä en tajuu. Missä se voi olla jumissa? Toi on vaan niinku... Mulla on 10 litraa bensaa ja mä näen ton vitun fuel stationin. Aja kevyellä kaasulla. Ei pysty, kun tää on mutaa. 8, 7. 6, 5, 4. 3, ei vittu millään, 2. Työnnä loppumatka. 1. Työnnä. Sit loppu bensa. Työnnä. If out you push it, it will go. Change truck. Parking brake pois. Tonne ygöne. Mitäs mä lähden kääntelemään tätä tukkiautoa, niin toi lähti tippuu toi viimeinenkin tukki. Mä en vittu tajuu, miten tää auto ei voi lähteä eteenpäin tästä. Miksi ei täältä toiselta garagelta saa mitään autoa? Tää on tyhmää. Minkä takia mies avattiin tää vitun garage, jos täältä ei saa mitään? No ku mä olin Felix. You are the worst. Niin mä tiedän. Mä oon nyt oikeesti rehellisesti sitä mieltä, että meillä on ihan tosi iso ongelma tää mun Winstruck drive. Mä oon rehellisesti sitä mieltä, että kuu. Niin. Crimea River, mulla on pieni omaakin ongelma täällä menossa. Joo. En vittu, puiden vieminen voi olla perkele näin vaikeeta. Voi se olla, kato kun on miehet asialla. Kuule ne oikeet miehet. Niinhän se on. Se on kuule Team Expendables lähetetty tänne. Ei odotettu edes, tulee takaisin. Menkäähän pojat, kuule, hakkuu hommia tekemään. Mitäs me nyt tehdään? No. Tarvitsä mun apua? En. Okei. Okay. No, mä tarviin sun apua. Mhm. Nyt mä myönnän sen. Nyt mä tarviin sun apua. No sit sä voit ensimmäisenä se, missä voit tulla, niin jollain Watsilla etsii niitä mun tukkeja. No kun se Watsi on siellä vitu ojassa kyljellään. Sekö siellä on? No missä ne tukit on? Sun tukit? En mä sun tukeista missä tiedä. Missä ne sun tukit on? Mun tukit on mun rekassa. Mut kun mun rekka on kiinni täällä vitun kaislikossa. Ja Watsi on kaislikossa. Watsi on siellä joessa. Watsi on se on eri kaislikko, se ei ole niinku sama asia. Ei, se on joessa. Se on ihan niinku puhtaasti joessa. Ja siis Watsi on nyt siis jeppi. Mistä on? Okei. Okay. Mä hinaan nyt tota mun nosturi tonne Fuel Depotille, et... Se on ihan hyvä veto sekin. Mä lähden... No, onks sulla enää autoja lisää? Ei, no siis mulla on tää bensarekka. Niin, no. Ei vittu, tonne on pitkä matka. Voisin käydä täällä bensarekalla keskoa ton jeepin ylös. Mä ainakin yrittää. No. Mä en ymmärrä, että toi ei tuu ylös toi mun pitun tukkirekka tuolta. Tossa ei oo mitään järkeä. Se ei niinku oo periaatteessa missään muotoa. Oot käsiä rupeaa. Eiku se on silleen, että jos mä vedän sitä tällä, niin sen pitäis automaattisesti painaa kaasua ja vetää sitä vinssillä. Sen pitäis automaattisesti tehdä se. Ja mun mielestä sille ei
se pitäisi pitää kässäriä päällä silloin. Mä en jotenkin... Ei pitäisi, niin kyllä ainakin meikäläinen sai raahattua se omani sieltä. Että... Niin, koska siis tää on vaan nyt niinku tolleen, että se on niinku... No renkaat on peittynyt veteen, mutta ei mitään sen ihmeellisempää. Kyllä tuolta nyt pitäisi saatana tulla ylös. Ainoa tukkikin tippu kyydistä, satana. Tää nyt kyllä äkeä etenä. Satuin kattomaan taaksepäin. Jotain puuttuu. Ai vittu, ahjana homma. Ei se mitään, nyt on kuule tukkirekka taas täys bensaa. Se on helvetin hyvä se. No niin, nyt mä yritän vielä kerran. Voin asettaa sen tohon niinku pääkallon paikalle. Sitten hypätään toiseen autoon. Mikä ei oo vielä lähelläkään latausmestaa. Fuck. Ootsä kokeillut tätä plus yks vaihteisto juttua? Mikä tää on? Onks tää joku ylivaihde? Mä oon yleensä saanut vaan asiat stölläämään sillä automaattista. Niin, no mulla on ihan sama. Mä vaan mietin, että onks tää niinku joku silleen, että menee sit kovempaa ehkä, en tii. Mä en vittu tajuu. Diflokki päällä, all wheel päällä, ei oo käsijarrua. Kuivalla maalla, toinen on ojassa ja toi ei vittu hievada. Hievat hakkaan, sanotusti. Hievat hakkaan. Kuinka vitun lähelle tota vitun mestaa mun pitää oikein raahata toi? Ei jumalauta. Tulehan sieltä vitun paskalaatikko. Totta. Mä vedin vain se ohi sit. Vittu! Mä teen nyt tämmösen tosi hazardia villin liikkeen. Tuo noin lähellä. Mä ajan tänne. Sitten mä vedän tätä täältä ihan eri suunnasta. Pakko toimia. Tää on pakko toimia. Tässä mä itseasiassa ajan sitä päin. Mä vittu työnnän sitä. Oho, ei noin paljon, kun se mennään kaatua. Sitten ylös. Noin, mene. Vää. Sitten noin. Sitten otetaan sitä rekkaa kyytilään siinä noin. Ja sitten anaa niin perkeleesti. Mitä mä vedän? Jaa. Ei sitä, siinä ei ole katsottu se bensa, ei pysty käännä, se jostain kumman syystä tarvii bensaa tuohon niinku hinattavaan autoon, että sitä pystyy kelaamaan. Ainakin siltä se vaikuttaa niinku, että... Ai jaa. Siltä se niin tällä hetkellä vaikuttaa just. Joo, koska siinähän on se, että jos sä rupeet winchaamaan, niin sehän painaa samalla se hinattava auto. Koska nyt mä painan vaan nyt vinssi päälle. Starting engine out of fuel, sanoo vaan toi. Joo. I switch to pull. Ai, se pitää oikein vaihtaa. Aa, niin! Kun siellä on totta se, niin silloin sä pystyisit varmaan hinaa sitä tyhjänä ehkä. Joo, totta. No, mutta mä sain vittu väännetty itteni tänne juuri. Enää nyt perkele. No kun mulla on toi satanan traileri tuossa perseessä kiinni. Tiedätkö kuinka vaikea tuossa koettaa? En osaa kuvitella. Mä voin vaan kuvitella. Eikö se nyt mukaan oo vittu siellä sisällä? Enkö mä nyt saa bensaa? Mä oikeesti vittu millin päästä tosta. Voi nyt hyvä saatana. Tää peli vihaa mua. Niin, ootko sä koettanut tää sama asia? Switch to drive. Kun driveissa se on ollut koko ajan, siis toi kaasuttaa itse toi jumissa oleva auto koko ajan. Mä en halua irrottaa sitä traileria, koska trailerin kiinnittäminen on todistetusti meikäläiselle ihan vitun vaikeet. Se oli vähän haastavaa sulle. Vittu, tää on oikeesti niinku... Tää ei läheskään yhtä hyvä striimi kuin heille. Ei missään muuta. Mistakes were made. Ihan vitu hugest mistake. No niin, nyt vinssi kiinni tonne.
Pysy se käsijarru nyt päällä. Hyvä. Sitten mä painan kaasua ja sitten taas mennään. Ei vittu mitään toivoa. Mä en tajua missä toi voi olla kiinni toi auto. Mua vähän masentaa kun mä en näe tätä operaatioa. Niin. Siis toi ei siis toi oikeesti hievahdakkaan toi vitun ojassa oleva auto. Toi ihan kuin periaatteessa olisi niinku niin sanotusti bugannut itsensä jumiin jotenkin. Se ei liiku yhtään mihinkään. Se on ihan sama mistä suunnasta mä vedän sitä, niin se ei liiku. Minä tiedä. Lukiko se Sami sun plussavaihteesta? En mä tiedä mitä plussavaihteet on. Mitä on plussavaihteet? Tell me more. Mä luulen, että plussavaihteet on se, että jos mä ajan asfaltin vaikka kovaa, niin mä voin laittaa plussavaihteet. Joo, se on se sporttimoodi on näissä. No ei nyt ihan sporttimoodi sinänsä, mutta siis vähän niinku silti. Mä oon nyt vetänyt about 74 pisteen käännöksen täällä. Aha. Panokset kovenee. Tää käännökset tuplaantuu vähän niinku tota tietokoneosa tuplaantuu. Eikö se ole kyllä 32 pisteen käännös, sit tuli 64 pisteen käännös. 128 asteen käännös. Aha. 128 käännöksen käännös. Mä odotan 128 käännöksen käännöstä. Mä odotan sitä innolla. Suorempi, niin no niinku vääntövaihteet. Minä voi vääntää. Vääntäminen on kiva. Mä oon tankannut tämän oman autoni nyt 4 kertaa tässä näin. Hyvä. Alennusvaihteet, eli pienempi nopeus, mutta suurempi vääntömomentti, Sami. Ai no, alennusvaihteet. Miksi on sit... No, okei. Okay. Siinä on vaan ongelma se, että mä en osaa käyttää sitä, koska se on vaan niinku sammuttoria, jos mä rupeen käyttää sitä. Se on se ongelma. En mä saas vittu hinattua tota. Se on niinku niin siis niin jumissa toi. Se on silloin hyvin jumissa se. Perse. Eli kun niinku mihinkään. Joo, ei mullakaan tällä hetkellä. Mä en nyt ymmärrä mikä vittu tätä autoa voi vaivaa. Tää ei niinku looginen enää tää vitun jumitus tällä autolla. Mä haluaisin tavallaan kokeilla sen, että mä irrotan ton vaunu. Saa Garagel saa noista vaihdettua nosturiauton tankkeriksi kyllä, mut siellä ei oo bensaa, kun sä vaihdat sen siihen. Se on se ongelma. Paitsi et onhan siis se bensa vasemman lähellä, totta. Eikö nyt vittu riittänyt? Jös! Mä sain tankattua tän paskan! Yes! Tää vesi on muuttunut ihan tämmöseksi öljyiseksi, kun tää mun auto on seissyt täällä ihan vitun pitkään. Tää on aika mage. Pieni yksityiskohta, mutta... Tota... Mä en edelleenkään tiedä, missä ne mun kaikki tota... tukit on. Mika! Lopetat sä mun kanssa tän firman, jos mä painan detach trailer hetkeksi? Mä en tiedä, mitä siitä tapahtuu. No ei siitä varmaan hyvin. Ei siitä varmaan hyvinkään. Niin, kun mä... Vittu. Tää ei oikeesti liiku mihinkään tää mun auto. Tää ei pakita. Tää ei mene eteenpäin. Mä oon vetänyt tätä puista. Mä oon vetänyt tätä rekalla. Mä oon vetänyt tätä rekalla eri suunnista. Mä oon vetänyt tätä niinku... Vittu, ihan sama mistä, ei mikään ei tuota tulosta. Tai ihan kun tuolla olisi nyt jotain vitun paskaa tuolla niin kuin jonkun renkaan alla niin, että... Sympatia. Sympatia saarlaan nyt. Mulla on pakko sukeltaa takas tonne vitun kraateriin, koska mä en muuten löydy niitä mun kahta hukassa olevaa tukkia. Hyvä. Kiitti superrapina. Tääli ho, fuckface. Hyvä. Mä vähän veikkasinkin, että noin jotain enemmän tommosia toi plus yksi vaihde. Mietin, että se on joku semmonen hässäkki. Tää ei oo missään puussa kiinni, ei. Taas leikkimään pionikommandoa. Se on ihan hyvä leikki.
tämänkin leikin. Älä tee sitä, Mika. Se on myöhäistä nyt! On myöhäistä nyt! On täällä jo. Virheet on, niinku arpaa heitetty jo aikoja sitten. Kyllä, tämä virhe on jo. Se on niinku... Tämä virhe alkoi jo siitä, kun me aloitettiin tää striimi eilen. Se on ihan totta. Nyt mä oon kyljelläni täällä. Mitä sä voit olla vittu taas kyljelläs? Valehteli. Mä olin kyljelläni, mutta se oli vaan vinssis kiinni. Kun mä irrotin vinssi, niin mä tipuin taas renkailun. No niin, kaunista. Mä vaan haluun löytää ne vaan mun tukit. Onks se nyt oikeesti liikaa pyydetty, että mä löytäisin ne mun tukit? Pitäisikö mä lähtee vaan hakee uudet tukit? Ei. No joo. Eikä sitten. Tässä ei kyllä ole tapahtunut mitään muuta kuin kauheita asioita, niin... Tiedä kannattaako. Toi ei liiku mihinkään. Mä oon nyt vetänyt tota niinku ihan vittu joka suunnasta tota autoa. Mä en tiedä, voiko tässä vetää kahdella autolla. Joo, kyllä pelataan co-opina, mutta kun me ollaan nyt niin eri puolilla maailmaa, että me ei nähdä toisiamme. Joo. Tästä mä tulin ylös. Tuolta se tuli ja tonne no, se meni. Tästä mä tulin. Tuohon mä ne tipuuti. Missä vitussa ne on? Vittu, tule nyt ylös sieltä. Vittu! Se eikö tossa järkeä? Mä ajoin niitten päältä? On hyvä. Moottori on päällä, kyllä. Aina kun mä painan hinaavalla autolla kaasua, niin hinattava auto painaa myös kaasua. Näin kun renkaat pyörivät tällä hetkellä tuolla. Se on niinku... Se on vähän kuin taas nyt jotenkin bugannut johonkin asiaan, niin se ei vaan halua tulla ylös tuolla tällä hetkellä ollenkaan, mä en tajua miksi. Skibididididuidadadada! Mä oon taas askeleen lähempänä voittoa. Helvetin hieno homma. Löysin mun tukit. Mä tiedän kaikkien mun kolmen tukin sijainnin. Hyvä. Helvetin hyvä kysymys chatissa. Mitä te tässä oikein duunaatte? Sen kun tietäisin, niin olisin rikas mies. Mulla olisi miljoonien eurojen arvoinen tukkibisnes ja... Naisia ja... Vaikka mitä. Mutta koska joo, mä en tiedä, niin... En osaa auttaa tässä kysymyksessä. Joo. Mäkin oon vaan mukana tässä. Tehdään luojan työt. Näin on. Okei, ehkä mä luovutan. Mut kun mun ongelma on nyt vähän se, että jos mä luovut, tiedän, että mun toinen vaihtoehto, muuta kuin että mä vaan luovutan. Koska aina jos luovuttaa, niin sitten tekee jotain muuta yleensä sen jälkeen. Sä voi luovuttaa, kun mäkään en ole luovuttanut jo. En mä luovutakaan, mut kun mä en vaan taju, mitä mä voisin saada ton mun rekan ylös tuolta vitun joesta. Tai ojasta. Tää ei oo edes joki, tää on oja. Mä tuun kato kohta vetää sut sieltä. Hyvä. Ai niin vittu, mä oisin voinut laittaa tähän sen vitun trailerin kiinni. Perse! Se on hyvä superrapina, että sä nyt sen kerrot. Ollu meinaan about 40 miljoonaa kertaa fiksumpi. Mun mielestä on hyvä, että sä superrapina kerroit sen vasta nyt. Tulee paljon hauskempi juttu. No, hei tu. Täällä rupee hämärtää. No niin, kolmas päivä alkaa taas. Tai kolmas. Joo. Niin, mä tiedän, että mulla on kerrottu se aikaisemminkin, mutta silloin se ei ollut ajankohtainen, koska se oli huono idea. Nyt se olisi ollut vitu hyvä idea.
Nyt se on liian myöhäistä. Okei, okay. Fuck it. Change truck, mä irrotan ton vaunun tällä rekalla. Mä katon liikkuuks tää mun vaunu, tai siis rekka. Jos tää rekka liikkuu, niin toi vaunu on jumissa. Detach trailer. Jaa, kohta se on jossain. Joo, tää mun rekka ei liiku ollenkaan. Okei. Okay. Onks siinä bensaa? On, 105 litraa. Have you tried turning it on again and off again? Nope. Sit mä teen tän... Mitä vittua? Mun rekka hyppäs melkein pystyy. Okei. Okay. Fysiikat bugaa ihan pikkasen täällä tällä hetkellä. Se, mun... no se on todennäköisesti, että sä oot saanut tungettu itäs jonnekin jojoon sitten. Joo. Okei. Okay. Joo, mun rekan alla oli siis joku kaatunut puu, ja yhtäkkiä kun mä vaihdoin rekkaan, niin mun rekka ponkkas pystyyn silleen, että se melkein jäi perseelle seisoo tuohon. Pakko sanoa näin tunti 20 minuuttia sisällä, niin mä toivoisin tässä vaiheessa, että mä olisikin oikein uudet tukit. Joo. Joo, mä kans. Kyllä, mä kans. Niin kuin, full disclosure. I must confess. I've made a horrible mistake. Ei, tää ei liiku ollenkaan. Tässä ei liiku mikään. Nyt mä yritän vetää pelkkää tätä vaunua. Ja sekään ei liiku. Mitä vitun paskaa oikeesti? Tässä mä vedän... tohon senkin. Mä en oikeesti saa noit kahta tukkia samaan aikaan millään. Ei oo top tier crane game menossa. Joo ei. Release. Change truck. C375. Mä saatan tarvita tota, mikä sun tukkinostopalvelua tässä hetken päästä. Siisti. Okei. Okay. Tää mun rekka on nyt jumissa, koska toi vaunun pystyy vetää ylös tuolta. Päin vittuu tällä hetkellä. Mutta tota, sen pystyy niinku vetää tuolta. Vittu. Vittu, tää on masentava. Aijaa. Hyvä meininki loppu niinku saman työn. Molemmat vaan huokailee täällä. Joo. Ei pitänyt tulla töihin tänään ollenkaan. Joo, tänään ei tarvinnut tulla täysin voin jäädä. Tänään ei jäädä parakkiin, saatana. Hengaamaan, masturbaamaan. Kattomaan salattuja elämiä. Niin. Yhtään. Ja uusinta Miss Tukki 2017 kesäkuun lehteen. Jep. Joo, I'm out of here. Mä en tiedä, missä mun rekka on jumissa, mutta se on jumissa. Mä väitän, että se on jumissa minun... Sinusta riippumattomista syystä. Minusta just se, vittu kun mä osaan ehdottomasti, joo. No eiks näin näitä tukkeja kuljeteta silleen, että otat tuohon nostimeen ja sit sä ajat niitten kanssa, kun heiluu tulee vaan vapaasti tuo silleen. Se on vähän niinku kikki vaan vapaa alkaa tuossa silleen, rai. Kyllä. Rai. Vittu, mun loppuu bensa tässä vitun bensarekastakin kohta. Ai vitulla pää. Tankkaan itse itseni. No, nyt mun säiliö on tyhjä. Which is kind of nice. Mä luulen, Mika, että tässä tulee käymään tosi huonosti kohta. Missä? Tässä pelissä. Kunni. Mä oon taas askel lähempänä voittoa täällä. Ai sä oot askeen... Okei, no niin, hyvä. Joo. Ajattelin, että mä kaadun ihan kohta, mutta... Koitan päästä niin pitkälle kuin mahdollista ennen kuin mä kaadun. Hyvä. Plus mun toinen tukki tipahti taas. Vittu! Mä oon vaan äärettömän pettynyt itseeni ja tohon vitun paskarekkaan, että se ei voi tulla ylös tuolta vitun ojasta. Mä en voi käsittää, että se ei tule ylös tuolta vitun ojasta.
taas väärään suuntaankin kaikkea. Miten toi on mahdollista? Miten mä käännyin mukaan yhtäkkiä? Täällä on jotain niinku siis satanan Roswell-meeninkiä täällä näin, kun mä yhtäkkiä mukaan käännyin sitä 80 astetta. Kiitos Diagor for Life 3 kuukautta putkeen. No joo, kiitti vitusti. Kiitti superapina hyvästä vinkistä. Mun pitää tarkastaa nauhalta myöhemmin, missä vitussa mun... Missä vitu tai vaiheessa, nyt tää rekka liikkuu. Kuka käännyin. Mitä nyt vitun paskaa? Mistä nää puut tähän ilmestyy? Miks tää mun rekka liikkuu nyt? Elä enempää mennä sinne taaksepäin. Nyt taaksepäin. Noin. Baby girl. Baby please. Girl! Se on niin lähellä. Let me tell you about this tukkis. Girl! Joo. Position your truck properly. No mut eikö se nyt oo ihan hyvä? Mä en todellakaan tiedä. Mä hävin ja saas 3 tuki. No hän on ihan suorana tässä perässä. What's it talking about? What's it talking about? Ready to back. Vittu, yes! Hävitin mun tuki. Täällä on pimeätä, mä en näe mitään. Se on ihan hyvä. Tonne. Nyt kiipee. Vittu, ylös. Yes. Nyt mä en tiedä miksi, mut nyt tää rekka liikkuu. Nyt kun mä luovutin kaiken paskan jälkeen, niin nyt mä saan revittyä tän ylös täältä. Ehkä. Käytit tarpeeksi miehisyyttä siihen, niin... Se reagoi sun miehellisyyteen. Tätä kyllä tukeelle hinta. Ai vittu. No joo, jonkun verran saattaa tulla. Mä oikeesti roikotan tätä niinku pystyasennossa yhtä tukkia täällä näin kuota ja takas tonne karakelle. Vitu hyvä. Oikeesti mä vedän tää vitun rekan mukana ja tää vitun Loch Nessin hirviö varmaan ylös täältä kohta. Naaraa se sieltä. Joo. Kaikki tämän olisi voinut välttää, jos mä en olisi ajanut. Säästänyt 2 minuuttia. Joo, mä tavallaan vois sanoa näin, että se saattoi vaikuttaa asioihin. The path was chosen. Niinhän se on. Mitä vittua sä nyt jäät paikallis? Path was chosen, there can be only one, joka tämmösen perin. Mun tukki jossain puussakin. Puusta sinä olet tullut ja puuksi sinä olet tuleva. Kyllä. Selluloosasta sinä olet tullut. Jep. Tääkin on kaikki vittu, kaikki mä jotain... vihaan tätä. Vittu, tää on paska paikka. Voi moro. Tääkin on kaikki jotain UPM-10 paperitehdasta varten. Kaikki tää tuska ja kärsiminen. Mä vihaan tätä peliä. Tää on vitu paskaa. Tää on ihan vitu hirveet paskaa. Mä en tiedä. Sun pitäis striimata sun omaa puoltakin sieltä samaan aikaan. Mä en todellakaan tiedä, mitä siellä tapahtuu. Joo, mä... Niin mun pitäis varmaan... Se ois ehkä itse asiassa ihan hauska idea sekin. Anorak! 3 kuukautta! Kiitos, kiitos kannustuksesta. Ylös sieltä. Kyllä se siitä. Tohon puuhun. Mut nyt mä oon jossain vitun puiden välissä sit jumissa, jos mä teen tän. Ei tää on hyvä idea, Sami. Tää on tosi huono idea. Miten tää voi olla näin vitun jumissa? 2 3 tukista pelastettu. No niin hyvä. Enkä siihen mennyt kuin 130 litraa bensaa. No niin. Anteeksi, korjaan 124 litraa bensaa. Kävin just tankkaamassa taas. Hyvä.
Mun pitää käydä löytää se kolmas. Mun pitäis varmaan taas parempi venata, että tulee aamu, saatana, että näkee jotain, mutta... Nyt aamut on nynnyä varten. Se on kyllä, Sami, luotto oli siinä, että sä saisit rauhattua edes yhden lastillisen puita sinne. Minä haluaisin ilmoittaa kaikille juhlallisesti, että... Sami ilmoittaa ilmoittelevaan sävyyn. Ilmoittelevaan sävyyn, että mä sain tämän vitun paskan ylös sieltä saatanan kaislikosta, ja mä olen kuivalla maalla, ja tää vitun persepaska liikkuu, ja mulla on koko paketti edelleen kyydissä, 4 logipistettä, ja mulla on 49 litraa bensa. Sami ilmoittelevaan sävyyn ilmoittaa ilmoittelevasti. Vituuks mä? Sami's Log Russian Day 7. Totta. Mä en oikeesti tajua, että tää liikkuu näin paskasti tää vitu vaunu tällä hetkellä. Mulla pyörii renkaat, joo. Ei oo käsijarru päällä, ei. Mulla ei oo mitään vitu ötököitä tuolla alla. Mistä mä en toki näe. Kaikki renkaat on ihan on. Mä tajun. No joo, sama se. P131. Käännytäänpä ympäri ja käydä auttamassa kuule miestä mäessä. Oikeesti jos mä saan tän striimin aikana vietyä nuo tukit vielä tonne noin, niin mä tarviin kyllä joku vitun mitalin tai jotain muut vastaavaa tästä. Mielestäni mun pitäis kaikkien säädä. No vähintään. Älä anna rakko tommonen, meillä ei oo kuin yks suunta, se on vittu koti. Tää laittaa Samuelille tää vodia silleen, niin kuin, hei lisää liksaa, tsiikaa tätä. Kyllä. Siikaa tätä pitkäjänteisyyttä, mitä sun työntekijät osoittaa täällä. Tällaista duunia me tehdään. Sit se on silleen, fuck, ja antaa meille lisää rahaa. Tulee semmoset Samulin bonukset, että hukkuu. Päätäkää pahvista meille mitalit, vittu se ois siistiä, kiitti. Miksei? Mä odotan tästä huomenna kyllä sitten, Sorcery, että... Aree tulla. Kolmannen tukin metsästys alkaa nyt. Ai niin. Mä oon menossa ihan vitu väärään suuntaan. Fuck me. Kolmannen tukin metsästys keskeytetty. Siinä vaiheessa, kun aina kun näkee ton sillan, niin on silleen, fuck, mä oon menossa väärään suuntaan. No niin, ihan hyvä. Joo. Fuck me. Missähän sä oot nyt? Sä oot... Vähän ennen sitä siltaa. Sä oot edelleen tuolla! Vittu sä oot Mä oon saanut niitä kaikkia tukkeja ja takas sieltä niinku. Mut eiks sulla oli... Sä löysit ne jo kaikki kolme? Okei. Okay. Ihan... En sit mä koitin kantaa kahta samaa aikaa ja sit mä yhtäkkiä Roswellissa Hemudan kolmiossa käännyin ympäri ja mä hävitin niistä toiseen ja... Missä sulla on se vaunu tossa sun vitun rekasta? Se on siellä fuel depotissa. Aha. Tietysti, okay. Tietysti. Small. Okei. Okay. Kaja karanneen tukin metsästäjät. Joo. Onko se siellä? Sielläkö se on? No ei ole. Vittu tää näyttää häijyltää mun työmaa, missä mä oon ollut. Tää on niinku ihan vitun paskana tää vitun mesta, missä mä oon pyörinyt. Niin se pitää niinku olla. Aivan vitun totaalisen skeidaa. Ei se mitään, hyvä. Näyttää siltä, että on tehty töitä. Kun sata salamaa iskee tulta. Nää saatana nyt vittu, kun sä laulat. Ja koko elämä räjähtää. Kaikki räjähtää. Jossain tässä on se Permudan kolmi, missä mä hävitin sen mun toisen tuki. Mhm. Mä vetelen tässä vaan pilluralli edestakas, niin ehkä mä löydän sen. Musta pitää nopeempi tää rekka. Noniin. Mä oon sit tulla sinne päin, mä tuhakeen lisää bensaa. Ai vittu, kyllä pinnoitetut tietäis meille niinku se juttu. Jason taas vähän oikeassa arvioidessa alkuperäisessä mulkaisessa tän peli olevan allegoria ummetukselle.
Höpö, höpö. Best. Paras best. Onko se siinä? Onko nää mun tukki? No niin, nyt mä oon taas karusellis, paitsi että nyt mä en karusellin väärää sun. Mä edelleenkään tiedä. Karusel. Mä löysin mun tukin. Hyvä! Onko sulla nyt kaikki kolme? Ei. Aha. Tää on mä tiedän, missä kaikki kolme on, mutta ei mulla ole niitä. Okei. Okay. Mihin sä yrität saa... Lähetään nyt yksinkertaisesti hakemaan... Mm-hmm. No, haluat dekoodaa. Sulla on nyt kaksi tukkia kolmesta. Jep. Mihin sä yrität viedä niitä kahta tukkia nyt? Mulla siihen on kaksi tukkia on jo tuolla garagella. Ai sä viet niitä sinne garagelle? Joo, koska se mun, okay. mun tukkiauto tukki on siellä. Tukkirekka on siellä, okei. Okay. Mun puhelimella. Niin. Eli heti kun mä saan ne kasaan, sit mä voin... laittaa ne kasaan ja laittaa ne takas auton kyytiin. Joo. Kyllä. Ja tulla tämän saman reitin, mitä mä oon nyt ajanut tässä. Jep. No niin. Sittenhän tää on siis voitokasta ja hyvää viihdettä koko vitu Suomen kansalla. Nyt mä taas roikotan tätä yhtä tukkia tässä näin. Älä roikuta niitä, kun sä pudotat sen tai sä sekoitat sen johonkin koivuun. No millä vitu muulla mä tätä kuljetan muka täältä näin? Niin kerroppa se mulle, Sami. No, haetaan uudet tukit. Ei haeta. Mä oon just niinku siis tulossa. Mä oon tulossa täältä näin. Kato mun striimiä. Ei, kun mä näin mä raahaan, katsot näit... Näin mä oon joka ikisen näistä tukeista raahannut tuolta. This is my log, Jeremy. I like it, but this Siika. One is mine. Siika. Joo, mä katoin. Mä just katoin äsken. Se oli, toi on mun mielestä erittäin tyylikästä ja... Noin ne tekee oikeestikin. Niin, ne mä oon missään vaiheessa nähnyt, että ne ei tekis. Kukaan ei voi todistaa toisin. Täällä mitään metsureita on kuitenkaan Ostsetissä, niin... Tietääkseni mä oon kaikista eniten niinku puualaan koulutettu ihminen täällä Gochatissa. En vai puualaan koulutettu sillä, että mä kävin kahdella Expolla. Sä oot halaillut puita. Niitäkin. Noniin. Pari on kalvot. Oi vittu. Haaska linnut saalistaa. Hauskat linnut. Hauskat linnut saalistaa. Hei, mä oon sillalla! Ui vittu! No, sä oot kohta mun perseessä sitten, koska mä oon ihan... Me ehkä nähdään. Me ei ole varmaan 1,5 tuntiin nähty. Ei, me itse asiassa olla, ei. Kaikki sun pitun 2 minuutin oikaisun takia. Niin, mut kato, nevatemään. Toi olisi liian helppoa. Jos laittaa striderin kiinni tähän nosturiin. Me ollaan taas kuulemma katsotuin striimi, ei sinänsä tarkoita mitään. Tämä on itsestäänselvää, että ollaan katsotuin niin. Rockback Mudrunner-striimi, mikä täältä löytyy. Ei oksennuskaan hirveän paljon parempi kuin paska, vaikka se haisee vähän paremmalta. Että... Ei kuin paremmalta kuin pahemmalta siis. Kyllä, puukäsityötunnit johtaa siihen, että saat metsuri. Mä oon oikeesti vähän ylpeä tässä. Missä asiassa? Sinne, että sä oot kuljettanut ne yksitellen sinne. Jyp. Okei. Okay. Koska nyt mä käyn kääntää mun tukkirekan kohilleen ja... Mhm. No mä oon kato ihan just kans siellä, niin sitten saadaan tiimi kasaan ja tälleen noin 1,5 tunnin vääntämisen jälkeen me voidaan todeta, että... Ollaan siinä tilanteessa, missä me oltiin striimin alussa. Joo. Me ollaan kohta 1,5 tuntia koitettu päästä samaan tilanteeseen. Patrick, kyllä, minä hoidan kaikki asiani aina veroparatiisien kautta. Tietysti, miksei. Niin. Siinä vaiheessa, kun on niin paljon massia kuin Samilla on, niin kun se tällainen niin Apple-luokka massia, niin... Jep. Mä laittaa. Ai niin. Nyt perkele meitä taaksepäin. Mitä nyt tapahtuu? No niin. Pääset sä tästä, jos mä jätän tätä tähän, koska mun pitäisi lastaa tää niinku tässä. Juu. Mun pitää mennä hakemaan vaan bensa. Vittu, se olisi kyllä makea, jos tässä näkyisi kartalla viivat siitä, missä me ollaan menty tässä näin. Se olisi kyllä niinku... kiva. Vaikka se maksaa DLC, niin mä ostaisin sen. Mä voisin kyllä 2 euroa siitä maksaa. Ja... Todellakin. Mä menisin ajaa siitä sun rekkojen välistä, mutta ehkä mä en... Älä mee siitä. Mä menen tästä. Hei kaikki katsojat, minä olen täällä. Mikan kanssa työmaalla. Mua ei näe, koska mä oon... Kasiina.
Fill up yours. No niin. Tämähän oli helppo homma. Tässä on, mitä on tässä nyt ollut niin vittu vaikea? Taas, Nevaten myönnä tuot taas logiikkaa tähän keskusteluun. Älä koeta tuoda logiikkaa tähän keskusteluun. Viimeisimmän tiedon mukaan vittu on olemassa sähkörekkoja, eli sähköllähän lukeen. Moi Mika. Mä oon 2/3 kiinni tässä. Nyt voit mennä keskeltä. Joo. Mä tuun tähän ihailee sun kättä. Älä mene eteen, mun pitää mennä, se on eessä päässä mun viimeinen. Mä tulin katsomaan tänne, että mitä meininki. Nyt on ikävä ollut, me ei nähty pitkään aikaa. Tuleeko tossa tulee hirveen Hadouken tommonen niinku force blasti kun käy. Niin tulee, se onhan sitä kova. Oikeesti mun Jeppi Ojan kuva meni kattoon vaan 3 ihmistä. Aina mä tänne tittuun tykännyt vaan 3 ihmistä. Mä oon pettynyt teihin. Joko sä lähit? Ei kun mä haen tän viimeisen tuki. Älä nyt, ai siis sulla on yksi tukki vielä jossain vitun metsässä. Tässä. Ai se on siinä sentään, okei. Okay. Mä jo mietin, että mitä vittua. Jos sä oot nanosekunti eikä kattoon tätä pelaamista, niin joo, tässä ei oo mitään logiikkaa mukana. Ei, kyllä tässä on niinku 2 hyvin epäloogista ihmistä tällä hetkellä. Spock ei olisi meistä ylpeä. This conversation is highly illogic. Illogic. Illogical. Mikä also, se on? Also not English. No niin. Tää on epälooginen. Illogical. Niin, sit mun piti sanoa. Mitäs sanoa mitään? Minä sanon mitään, minä oon pilannut meidän liiton. Mä oon syönyt sen satana. Mä syön sen piirakan. Minä oon syönyt sen piirakan. Minä syön sen piirakan. Minä oon syönyt sen piirakan. Mä oon kyllä varmaan, että nää venäläiset rekat kulkee kyllä niinku vodkalla ja masennuksella. Jotakuinkin joo. Jep. Fasistin kyyneleillä. Noni, nytkö se? Nyt jos... Nyt jos näyttää koskaan. Mika hyvältä. Nyt jos koskaan. Minun kuvaruudustani näyttää erittäin hyvältä. Position your truck properly. Sun pitää ajasta varmaan vähän suorempaa. Mun oli ihan sama. Ajasta vaan vähän suoraan, niinku eteenpäin silleen, että se menee suoraksi. Se riittää ainakin mulle. Ready to pack! Yeah! Vittu, tässä se lähtee. Eikä mennykään kuin tunti 45 minuuttia päästä samaan pisteeseen, missä me oltiin, kun tää alkoi. Mut hei, nyt mulla on 261 litraa bensaa. Hyvä. Mulla on tää täynnä bensaa ja mulla on vielä säiliö täynnä bensaa. Mä seuraan nyt sua. Saat sä tiedä tän reitin. Sä oot niinku, sä oot käännyt tän kovan kouluun. Kyllä. Me voidaan katsoa nyt käydä hakee se mun auto tankkaamassa. Sitten me käydään hakea se uotsi sieltä joesta. Se on oikeesti ihan helvetin. Ota huomioon nyt mun tää maksiminopeus on nyt about 2 km/h, että niinku. Ai niin, totta. Mua kyllä vähän pelottaa oikeesti silta. Pitäisköhän kiertää se silta? Niin, jos, joo, niinku mapina tossa ehdottaa, niin vois säästää 2 minuuttia. Niin. Kiertän siltä. Vittu, sä kaadat ton rekan siihen sillalle. Sä kaadat sen niin vitun varmasti. Kiitti, Justassu. Justassu. Juustotassu. Justassu. Se lukee Justassu. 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 Siinä on 3 S. Eikö se ole Justassu? Hieno kuva. Se on siellä hieno. Se on narussa kiinni siinä. Se ei kato meitä sen joen mukana. Amii. Mitä... Älä mene noin pitkälle. Mä tarviin ehkä vinssiin. Että tää on ihan hyvä tie. Tässä ei oikeesti mitään ihmeitä tässä tiessä. Paitsi että mä oon ihan vitu jumis. Miten sä voit olla jumissa? Voi nyt vittu. Mun 4 tonni puuta tässä näin. Joo, vähän voisit kyllä. Tää ei meinaa liiku mihinkään. Meh. Help. Täältä mä tuun. Back it up.
Noni, nyt riitti. Riitti. Ja veijää. Ui vittu! Varsu. Lähti auto. No ku, saatanko lihava, painava jätkä. No niin, nyt lähti liikkeelle. No mun auto ei liiku. No mun auto liikkuu, eikö se vittu riitä, saatana. Pääsen tosta pienestä. Noni. Kyttyy. Mä luotan siihen. No itseasiassa vois... Pidetäänkö? Mä voitais niin, voitais pitää tää tässä näin. No niin voidaan, kun... voidaan pitää tää tälleen näin. Ainakin sinne siltaan asti. Ihan varmuuden vuoksi. Koska sä meet niin vitusti nopeampaa, niin... Niin. Mä boostaan, mä... Kato... Mä tuun kato Backdraftissa, kato tässä näin niinku tää on meidän formula-strategia, kato Slipstreamissa. Kyllä. Tää on, joo, sä saat vähän niinku Sami, Forza. Sami halkoo tuulta, kato tossa. Menee kato. Menee. Mikä se on, tuulitunnelis menee kato. Kyllä. Meillä on, oli niin ikävä, kun me ollaan vittu oikeesti melkein koko puolitoista tuntia oltiin ihan irralla me toisistamme. Nyt meidän pitää olla tommosella napanuoralla kiinni toisistamme. Kaksi pientä elefanttia. Marssin. Aurinkoista Venäjää eteenpäin. Haluatko kokeilla mennä tästä tonne alas oikealle? En, tiedätkö mitä? Toi on se mun kraateri. No. Siis, no, toi on nimenomaan niin. Se mun kraateri, missä mä oon koko tämän puolitoista tuntia ollut. Mikan kraateri? Mä en enää ikinä halua mennä sinne. Ai vittu. Kaksi venäläistä vaunua marssi näin. Vitummoista Neuvostoliittometsä eteenpäin, koska matka oli ihan pitkä, niin... Ai vittu, mä oon väsynyt. Pyysivät he mukaan Stalin toverin. Ai vittu, mä oon niin väsynyt, mä oon niin vitu väsynyt. Mä oon ihan vitu iloinen. Hei, silta. Niin. Behold. The great prince of Garamush. Skaramush. Hei tota, mennäänkö me nyt naruilla tästä yli? Mennään vaan. Koska mua vähän pelottaa, että sä vedät... possibly go wrong. Tää tekee tommos vitun nykimisliikettä tää mun... No okei, okay, mä irrotin sen. Ois pitänyt sanoa ehkä vähän aikaisemmin, että mä irrotin sen viisi. Joo, ois ehkä ollut ihan hyvä. Tota, Venä, mä laitan pakin päälle. Oota. Nyt vedä. Joo, kiitos. Joo. Se tuli vähän nyt tän yllätyksenä, myönnetään. Vittu, melkein tuli paska tuossa, kun sä lähit siitä. Silleen, kun heti kun mä irrotin, niin mä näin, kun sä vaan kiihdyt. Mä se... Joo, se tuli ihan pikkasen yllätyksenä. Tää ei voi onnistua, voi. Mä en näe sitä siltaa oikeesti, niinku. No odotapa, mä käännän tästä kato kameran tälle toisinpäin. Ei, mitä mä teen, vittu, mä oon ihan vittu kännissä kaikki. Noni, nyt näyttää vitu hyvältä. Onks mä niinku keskellä? Siitä kun sä tuut, niin sä oot aika keskellä, kyllä. Ainakin mun ruudus toki. Me pois niin. Eestä, power. Okay. Yes! Niin mitä hätää? Mikä vois mahdollisesti mennä vikaan? Ei mikä. Mikään ei voi mennä vikaan. Vittu, tää on kyllä semmonen työmaa, että mä en tiedä päässä. Tässä kohtaa suosittelen vetää siitä oikeet ehkä enemmänkin. Tää on nimittäin ihan vitun mutanen tää. No sama se. Se varmaan enää pääse siitä. Älä itse yritäkään. En pääse enää. Se kaatuu muuten koko paska. Oi vittu, tää on hyvä peli. Tää on miesten peli. Sami. No. Tää ehkä vähän vinssata. Mä en tiedä, että mä tosta puusta mieluummin kiinni kuin susta. Ei kato, mä oon kovempi hetki. Pistähän kuule kiinni, laitetaan porukka naurumaan. Noni. Hyvihän se tulee sieltä. Ai niin, tossa on nyt toi vitun metti. Ota, mä katson kartta. Siis ei, tää ei oo vielä se joki. Meidän pitää mennä tästä tonne niin, oikealle. Ai niin, ei oo ees se joki ees. Ei, tässä meidän pitää mennä oikealle. Mene. Tänne. Joo. Mä katson, ei oo taas kannaru kiinni, vittu. No mä irrotin sen just. taas niinku ninjasta. Onneksi oo sen tää missään niinku vuoren päällä. Joo, ei tää on ihan ok. Meidän kerrot tulee se karuselli on se meidän ensimmäinen tulla.
Take on me. Take on me. Kyllä. Take me suoraan. On. Älä perkele. Ei enää laula, kun sä niin hirveen hyvä laula. Kiitti vitusti. No totta kai. Ihmishirviö. Niin on. Noniin, nyt ollaan lähes kuivalla maalla jo. Voi laittaa melkein diflogin pois päältä. Mä en näe mitään. Ei se mitään. Karuselli on tulossa. Onnea matkaa. Le carousel. Le carousel. Le carousel. Le cadeau de carousel. You can bring your ass intact to the carousel. You make it stack. Tässä tapauksessa olisi da carousel. Nyt se olisi kyllä joo. Koolla. Tällainen koo väärinpäin. Carousel, joo. Da carousel. Kyllä. Älä aja liian lähet sisäreunaa, että et sä kaada ittees tonne oikeelle. Kuinka lähet sisäreunaa muun? Onks siellä, niin, onks siellä extreme niinku water? Ei tää siis tää ei oo kauhean syvä. Tai ei, missään muuta syvä. Voi mennä vaan sieltä niinku toivottavasti niin kohta. Mä oon vittu munieni myöten tuolla jonkassa. Mä tässä vaan nyt katon tätä sun etenemistä, että missä kohtaa mä heitän sun narun kiinni. Ja se on melkein sanoisin, että ui vittu! No varmaan. Hyvin, hyvin todennäköistä. Kyllä. Noni, taas mennään. Voinko mä oikaisa tosta noin? Älä vitussa lähde nyt mihinkään. Ei, mutta mä ajattelin, että pitäis mun seurata niinku yksi yhteen sun reittejä vai niinku onko siis kraateri siinä välissä niinku. Mä ajan niinku siis cockpit näkömästä niin. Jaa, seuraa mua vaan. Tää on vitu hyvä reitti. Missä se sun muuten on by the way? Se on tuolla paljon pidemmällä. Ajattelin, voidaan juhlallisesti ajaa ne molemmat peräkkäin maaliin. Joo. Totta kai tulee Xbox One X rautamiehiin, mutta aikanaan mä en oo ostanut sitä vielä. Mä oon! Jee, yeah. Ja sä sait vielä sen Scorpio-versionkin, sen kuolisenkin kuora. Kyllä. Mä tilasin sen liian myöhään, mun tilaus poistettiin tosi julmasti. Ei se mitään. No niin, tervetuloa Kaislikossa suhisee -jakson pariin. Mä en osaa neuvoa sulle mitään muuta kuin se, että älä aja tonne vitun veteen. Koska musta tuntuu, että siellä on vittu Dimmuborgiria saatana yhtä aikaa. Se on varmaan kyllä ainoa oikein. Mä luulen, että tää on painottu. Ei tossa hirveästi muuta vaihtoehtoja. Niin, koska no, täällä on edelleen nää mun vitun möyrivi siellä. Meinaatko siis, pitäis mun seuraa sua niinku siis? No siis, jos haluut, mut mä en menis sitä. Voit sä mennä sit ihan sama? Joo. No, Patrick, todellakin. 40% parempi kuin mikä. Kuin muut konsolit. 40% parempi kuin mikään. Mikään konsoli. Ei kuin mikään, siis ihan sama mihin sä vertaat sitä. Mikään. Niin, onko se 40 kertaa parempi kuin Atari Jaguar? Oh. Ei. Älä jää siihen puuhun kiinni. Jäi siihen puuhun kiinni. Sä jäät siihen puuhun kiinni. Jäi vähän siihen puuhun kiinni. I told you not to get stuck in the tree. Niin, mutta ihan vähän vaan. Okay. Just a tip. Just a tip. Just a tip, Sami. Yritän nyt. Eihän tää nyt mahu tosta noitten puitten välistä. Mahtuu. No ei varsinkaan silloin, jos mä oon jumista. No voi vittu. Odotappa, kun mä tosta painan oikeeta nappeja. Nyt lähtee. Ja go. Noni. Vittu, kun tää vetää mun autoa sinne päin, eikä sun autoa eteenpäin. No ei se mitään, toi puu klippaa kohta mun tuulilaiset läpi, niin sit mä pääsen. Okei. Okay. Ei oo PS4 Pro yhtä tehokasta. Xbox One X on tehokkaampi kuin PS4 Pro. 3 teraflopia laskentaa. Monta kertaa. Noni, jako. Versus 6 teraflopia, niin Behold the taistelutanner of Magnificence. Mä en näe mitään, koska sateessa. No, voi vittu, sori. No mut se missä sä oot nyt tällä hetkellä, niin se on se, missä mä oon painu. Mä olin niinku susta nyt suoraan missä ihan vitun pitkään. Pisti. Mä en näe mitään myllerrysjälkeä siinä kyllä, että
Ai kato, ei ne tuu sulle. No voi vittu, tylsää. Tota, mä jään tähän odottaa sua, koska sä jäät varmaan jumi ihan just. Hei, tuolla on mun rekka! Yes. Tehot tekee kaikesta parempaa. Tietysti, sen takia Atari Jaguar Arcade oli maailmanhistorian paras peli. Kone. Peli, laite. Kone. Se oli 64-bittinen. Niin. Niin. Sillä kun kaikki muut oli 32-bittisiä. Come on. Mm. It's math! Eikö se ole sellaista mainoskampanjaakin? It's simple math! Oliko mainostiksi sitä silleen? No joo. Oi vittu. Vaikkei se ei oikeesti ollut 64-bittinen, se oli 2x32-bittinen. Ai jaa, okei. Okay. Nyt mä olen tankannut ton mun paskaruikulirekan tonne noin. Nyt mä heitän tän vitun pehkeen tonne sivuun. Tiedätkö niinku mistä me mennään sinne Lumberyardille? Ootsä käynyt sen? Ei, kautta? En oo ikinä. Mä en oo ikinä käynyt siellä. Mulla ei mitään kärryimistä. Change truck. No niin. Ei yhtäkkiä ilmesty hirveen lastillinen. Me mentiin ohi jo. Niinku meidän pitänyt mennä tosta jo varmaan tonne. Ai vittu, niinpä. Niin. Tuot pääsee kyllä ehkä kiertää. Pitäisikö me mennä takas siihen, mihin sä oot vetänyt sen? Vettäpä hetki, katon kuinka paljon mun pitäis pakittaa. Joo, pakittaminen näiden kanssa on niinku siis... Niin on, mä tiedän. Ah, ihanaa. Mä luulen, että mun täytyy pakittaa ihan yhtä paljon kuin sun. Niin, sun pitää pakittaa enemmän kuin minä. Ui vittu, kun lähti vähän killi. Etkö ne, mihin suuntaan mun pitää kääntää? Tohon suuntaan. Oi pelkele, mikä meininki. Tästä niinku tommonen joen huoma reitti taas tonne. Kun mä en näe osu tohon 137 puu. Litraa bensaa vielä, että se homma aika mikään. Mä osu. En mä osu puuhun. Tally ho! Noni. Nyt mä pakitan. Antakaa määkin pakita. Pitäisikö mun venaa kattoksa? Määkin olen metsuri. Kattokaa, kattokaa kun saa... Oi vittu! Perkele, onko se mun takana kiviä? On. Uskallahan onko pakittaa kiven päältä? En välttämättä. Oi! Älä oi. Nyt et vittu kaada sitä tai... Tässä... No, tossa on joku vitun kivi tossa mun takana. Tää striimi rage kuittaantuu. Tuolla on kivi mun takana. On kyllä panna truen maistunut kyllä tää Mudrunner. Vaikka meillä on saatu tässä 2 tuntia mitään aikaa, et... Kyllä. Mut me ollaan ihan just... Niinku... Me olemme hyvin lähellä voittoa. Ensimmäisenä voittoa, eikä mennykään kuin tää niinku 4 tuntia. Mm. Saada tota 6 tukkia. Vittu, nyt tullaan. Noniin. Nyt anna, nyt painetaan. Konvoi käyntiin. Konvoi. Da-da-da-da-da-da-da. Oi, sulla on vähän vinossa. It's ei fine. Rawhide. Kupish. Aha. Vittu, toi näyttää pahalta sun vauhti. Hyvä se on. Se on hyvä jousitus. Meähän nyt. Mä otin sut kiinni jo melkein. Nohkaa. Hei, sä menet liian pitkälle! Nohkaa ruusta. Voi vittu! Soi. Pääseks mä enää kääntyä täältä? Et. Oota, mä katon. Mä jään tähän eka päälle. Oota. Ihan hetki. No et sä ihan taida mahtua siitä. Oho. Oot sä tulos? Hitaasti, mutta varmasti. 47 asteen käännös. Se on aika hyvä käännös se. Oi vittu. Mä näen sen paikan! Lumber Mill! Se on suoraan tossa edes, Mika. Se on suoraan tossa edes. Mä odotan sua. Seuraa mun ääntä. Pääsen täältä. Mua pelottaa, että mä oon taas kohta kyljelläni tuolla. Etkö oo, kun nyt painat POWER! Nyt Clarksonia lainatakseni POWER. Oh, fuck me sideways. Ja go!
Joo, mähän goon. Eiks mä eka vai sä? Meis sä eka vai? Okay. Musiikki Lumbermill! Hirvee tykitys päältään. Lumbermillilla on joku metalli... metalli tota keikka päältään. Joo, mä otin musiikit pois, koska ne on niin vitun huonot. Tota, mahdutko mun ohi, jos mä en tähän? Mun tekis mille unloadaa, he. Voinko mä unloadaa? Älä vielä unloadaa. Vittu! Ei se mennä kuin satana 4 tuntia. Vittu, se on siinä. Honk, honk, unload. Ai, unload. Yeah! Thank you, that's all! Game finished! Time played 3 tuntia 5. 1399 litraa bensaa käytetty. 1252 mulla. Hei, ootas, mun on pakko laskea meidän tota keskikulutus. Kuljettiin 12 kilsaa. Mulla on 13.91. Mä kuljin enemmän kuin sinä, koska mä vetelin koko ajan sitä vitun Mikan kraateria edestakasi, ja sä pysyit paikallas vaan niinku periaatteessa siinä kaislikossa. Onks mun kulutus silloin 99 litraa? Saattaa sellu. Niin, no siis mulla on about, siis no, jos pyörsitään, niin 1400 litraa kulutettu ja 14 kilometriä, niin mä oon niin about niinku siis 100 litraa kilometrilla käyttänyt tässä, jos silleen ei vähän niinku pyöristää. Mulla oli 99. Tämähän oli siis tosi kiva. Mut hei, me vedettiin se hardcorella läpi. Ja ihan ensimmäisellä yrityksellä. Todellakin perkele. Vaikka ei käytykään kaikkia. Ei käytykään kaikkia trukkeja unlukkaamassa. Niin, olisi pitänyt. Mutta kun se jeeppi jäi sinne ojaa kyljelle. Mä en koskaan edes nähnyt sitä jeeppiä. Sä voit käydä Twitteristä katsoa, siellä on kuva siitä. Totta, pitää mennä Twitteriin tykkäämään ja jakamaan sitä. Mene nyt main menu. Mä jatkan pelaamista. Ajaa. Monta karttaa tässä on? Mä haluan lisää karttoja. No varmaan muun muassa ihan vitusti. Jos mun menee... Mitä mä teen? En mä ollut tänne. Mitä vittu mä teen? Sä lähdet pois pelistä jo. Mut mitä sä nyt teet siinä pelissä? En mitään. Nyt mä katson, että kuinka monta karttaa tässä on jo. Mistä me jatketaan sitten seuraavalla kerralla? No siis on tässä 1, 2. Tässä on 6 karttaa niin ilmeisesti. Meillä on nyt niinku... Bog on vedetty läpi nyt. Ja... Complete to earn an additional progress point. Niin, mut kyllä se island on valittavissa. Okei, no mulla se ei ole, mutta se johtuu varmaan tästä mun yksin pelistä. Ah, niin, no en tiedä. Keskinopeus jää aika matalaksi. Niin, tossa on kaikki noi hardcore-hommat, niinku, et only 2 instead of 4 additional trucks are spawned on the map. Damage trucks struggles to steer it, engine has less power and stalls. If lock doesn't affect steering wheels and damage the truck on hard surfaces. No joo, se selittää. Joo. Selittää asioita. Deflock can't be engaged while using automatic gearbox mode. No niin, se selittää senkin. Lock stations disabled, only manual loading available at lock kiosk. Joo, se on huomattu. Navigation is limited to distance and position of next road node. Wheels will auto steer and force the truck to move downhill on slopes. Alright. Asia selvä. Nyt tota oli kaunista. Eikö se ollutkin? Rankka. Ei se helppo ollut, mutta voittajien on helppo hymyillä. No mutta siis, hei, parhaat rekkamiehet perkele kylässä, niin perkele rupeaa tapahtumaan. Todellakin. Huomenna ei ole striimiä luottavissa, koska joutuu huomaamaan 4-pelivideoita ja niin eteenpäin. Että mites Samilla toi torstai ja perjantai? Torstai on ainakin ok, perjantaikin. Nice. Voisi olla ehkä ok. Ainakaan muista, että oli ihmeellistä. Torstai. Ota nyt, mitä vittua noi päivät menee? Torstai. No siis huomenna on keskiviikko ja sen jälkeen tulee torstai. Torspo torstai. Mä taas tarkistan huomenna. No niin, no huomenna nyt ei joka tapauksessa ole mitään. Ei niin. Huomenna voidaan rasvata akseleita ja
Kyllä. Valmistautua uuteen urakkaan. Katsotaan, ilmoitellaan torstaina. Se on kuule Mika ja Sami, eli Sami ja Mika Mutaralli täältä illalta. Oi. Ja moi. Hyvästi. Nelipeli.com, siellä ne akselirasvatkin on.